Mustia pörssejä on nyt 100 ja joka pörssissä mahtavat hintapileet. Amiga-paketti 4595. Vain mustasta pörssistä. Nyt kaikki äkkiä mustaan pörssiin. Noni. Jes, siinä tuli joku pieni lägi tohon mainokseen, mutta ei se mitään. Hyvää iltaa ja tervetuloa Amiga Liveen. Liveen, jota on odotettu ja sitä on odotettu todella kauan, vai mitä? Kyllä. Morjesta vaan kaikille. Joo, eli tästähän puhuttiin silloin 1,000,000 vuotta sitten, kun mä tein Kuusnepa-live ja sitä ennen on tehnyt Super Nintendo-live ja Nessi-live, niin siitä lähtien tää on ollut vähän niin kuin tekeillä tämä live tässä. Mutta nyt vihdoinkin päästään sitten tänne asiaan sitten, joo. No niin, joo. Melkein yhtä kauan odotettu kuin Koen live. No onks Koen veljeslivekin, sekin pitäisi tehdä sitten, joo. Joo, ei ihan halpaa ollut. Amiga 4600 markkaa. Iso raha oli kyllä, joo. Joo, en kyllä... Joo. Eli tää illan tarkoitus on nyt sitten niinku keskustella Amigasta yleensäkin ja siitä, että mitä Amiga merkitsee meikille, koska meillä on paljon juttuja siitä, kyllä. Ja myöskin siitä vähän niin kuin Amiga-historiaa ja myöskin sitten Amigan tekniikasta ja tietysti Amigan peleistä Tää on se illan meininki kyllä. Ja sitten peleistä puheen ollen, niin Superchatilla voi äänestää sitten suosikki Amiga-peliään sitten ja chatissa voi muutenkin keskustella pelissä tietysti. Mulla on tossa, sitten tulee eka leffa-arvonta, kun on satku täynnä, niin, ja myös sitten pokeriturnaus on tulossa. Oi, sä saat kyllä niin paljon nimijuun, ettei mitään raja. Ei. Joo, kato, mä muistan ulkoa tuplauskuviot. Ei, kyllä mä muistan se. Kyllä se on ihan selkeä, se on tieto. Se on tieto. 96 asti vaan aina. Joo. Mutta puhutaan siitä sitten lähempänä lisää. Siellä Sakarin Lehtonen sanonta, kiitos näille retropelijuttujen tekemistä. Kiinnostaa. No niin, ei mitään. Juttu. Se on ihan hauska kyllä ja siis meikäläistäkin itteenikin kiinnostaa kyllä. En mä kyllä niinku välitä ehkä välttämättä pelata, mutta niinku mun mielestä on paljon hauskempaa siis niinku fiilistellä näitä. Niin on joo. Ja viritellä. Siis kaiken näköistä niinku emulaattorin viritelmää. Semmoista kaikkea, niin joo. Että semmonen on illan meininki tänään sitten kyllä. Tässä on sitten vieraana Catsmatch. Hyvää päivää. Kiva olla taas pitkästä aikaa täällä. Pitkästä aikaa, koska se viimeksi oli Mies Hervannasta live, niin kun oli, pidettiin tuossa joulukuussa. Joo, silloin vedettiin. Tarvii nyt tämän jälkeen sitten ruveta taas miettimään seuraavaa, tiedätkö, kun näissä menee aina kuitenkin oma aikansa. Joo. Ja sitten tässä on illan toinen vieras on aito Amiga 500 laite. Kyllä. Itse asiassa nyt kun kokeiltiin, siis niin kun ei ollut mitään tietoa. No selitä sä, niin mistä siis toi on? mä löysin mun viime syksynä, kun meillä tuli tästä puhetta, niin mä löysin meidän porukoitten kellarista tuon mun vanhan Amigan. Ja sit löysin, että siellä oli muuntaja ja sitten toi RF-laite, tai toi laite, millä sai sen kuvan pihalle sieltä. Joo. Ilman sitä monitorikaapelia. Niin sanoin vaan Villelle, että mä voisin käydä sieltä sitten hakemassa, jos niin saadaan pidettyä tää live. Ja nyt mä kävin hakemassa sen sieltä ja sitten löysin itseltäni vielä kotoa semmosesta laatikosta, missä mulla on kaikkia vanhoja juttuja, niin löysin, annappa sen levyt mulle. Löysin kasan näitä niinku vanhoja Amiga
niin levykkeitä, mitä mulla oli. Joo. Ja niinku tää teki mut hyvin iloiseksi että niinku nää olis vielä tallella. Niin. Koska niinku mä voin näyttää nopeasti mitä täällä on. Täällä oli Deluxe Paint. Niin näissä on siis nää oli kopiopelejä tietysti. Niin näissä on mun itse tekemät etiketit näissä aina. Sitten Pro Trackeri, sillä tehtiin kyllä paljon musaa. Mä en tiedä mitä musaa täällä voisi olla, varmaan jotain leffamusaakin tällä levyllä. Sitten täällä on Savediski niin kuvia varten. Sitten täällä on Savediski animaatioita varten. Nämä oli siis ensimmäisiä animaatioita, mitä mä ikinä tein. Joo. Ja ihan sikasiistiä. Ruoste-animaatio on vedetty tämmöisen Amiga, niin tämähän oli joku käyttöjärjestelmän levy. Okei. Niin sen päälle. Täällä oli Pro Trackeri toinen levy ja Deluxe Paintti toinen levy. Niin. Ja sitten oli vielä tämä Ray Poker, kyllä. Tätä pelattiin siis niin paljon ja sitä ehkä pelataan tänäänkin. Kyllä. Mutta semmonen tiedoksi siis tossa, että ennen kuin tätä lähetystä alettiin tekemään, niin testattiin tota laitetta. Joo. Virrat tuli, disketti lukee, mutta valitettavasti ilmeisesti tässä RF-modulissa on joku vika. Eli siis kuva ei näkynyt juuri. Siellä vähän näkyy vilkkumista, mutta ei mitään mitä voisi näyttää tässä. Joo, että niin kun, no tietysti kun tää on ollut enemmän kuin 20 vuotta. Yli 25 vuotta. Niin kellarissa, niin ei voi nyt olettaa, että toimii, eikä levyt toimi välttämättä, mutta niin kuin periaatteessa toi oli jo aika pitkälle, mitä päästiin tuossa. Joo, ja siis oli tosi hauska fiilis ja pistää levy sisään ja kuulla se ääni, kun se rupesi lukemaan sitä levyä. Raks. Tuli heti muistot mieleen, mutta Siellä joku kysyy, että onko tää Amiga 500, niin kyllähän tää on Amiga 500. Se on Amiga 500, kyllä. Sulla taisi olla lisämuisti. Mulla on lisämuisti, se on täällä, kato, tämän luukun takana, niin mä ostin 500 kilotavun lisämuistin, niin se on sen mä muistan, että mä asensin tonne. Sitä ei oikein sormella saa auki, siellä tarvii joku veitsi hakea. No, mutta eiköhän me luoteta siihen, että eli toi on niinku, siinä on 1 megan muisti. Joo. Eli mitä sillä lisämuistolla sitten? Missä sitä pystyy Joissain peleissä. Joissain... Jotkut pelit ei vissiin toiminut. Muistatko yhtään, minkälainen olisi semmoinen peli, mikä ei olisi toiminut? Olisikohan ne, kun niissä oli jotain ihan niinku, tiedätkö, sentinellit ja tämmöiset, mikä niinku mukamas oli 3D-grafiikkaa. Joo. Siellä oli niinku 15 kuvattua, missä oli enemmän, ne niinku pätki hirveästi. Joo. Rupes vilkkuun, niinku, jos ei ollut lisämuistia. Mutta siellähän on meille tullut superchattia, siellä on Timo M heittänyt kippistä, otetaan kohta kippikset. Timo M, hyvä. Tippiset, Janne S. Halusiko, että Timo M toivoo jonkun Amiga-peli, vai oliko se vaan pelkkä kippis? Mutta Janne, pistää 5 Shadow Dancer, okei. Shadow Dancer. Mä en osaa sanoa tästä pelistä. Ei tuttu nimi, mutta en osaa. Oliko se Ninja Susi ja Heittotähdet? Eikö se ollut peliautomaattipeli sitten oli toi? Olisiko se ollut Ninja... Oliko se peliautomaatin nimi, sen nimi Janne S. Shadow Dancer siis? Dungeon Master taisi vaatia Megan muistia, kyllä joo. Halloween Jack sanoi, että mahtava vehi ja kaveri oli samanlainen, sieltä sitten junnolla pelailtiin niin pirusti. Larry 3 oli huimaa settiä, silloin se kilokin. Joo. Ja California Jani sanoi Shinobi-juttuja, oli toi Shadow Dancer siis, joo. No niin, mutta siinä on peli avattu Shadow Dancerilta ja nyt sitten otetaan tästä vihreätä Amiga-juomaa sitten. Amiga-mukit, kaadaksää näihin. Joo, pistetään. Niin mä voin pitää tästä mukia. Eli sen verran tästä boolista, niin tää on sitä samaa boolia, mitä oli viimeksi silloin, kun kesällä Catchmatch oli vieraana sen Skifi-livessä. Niin nyt sitten saadaan sekin sitten hyötykäyttöön tämä vihreätä Amiga-juomaa. Niin se ei ole nyt avaruusjuomaa, vaan se on vihreää Amiga-juomaa. Vihreä ja Amiga-juomaa. Siinä on Spritea ja pisangia ja sitten vähän viinaa siinä sitten. Ihan mausteeksi vaan. Ja Heppo kysyy, voiko tuolla pelata Uno? Mun mielestä Uno ei kyllä portattu Amigalle. Ei sitä ollut kyllä Amiga. Ei. Mutta otetaan tässä sitten varmuuden vuoksi vielä sitten viskiä lasiin, laskia visiin. Sitten kun sieltä tuli 2. Dariusta. Olisiko Amigalla ollut Darius? Joo, voi olla. Mikä on? Oli niitä sivulle päin lentopelejä. Räiskintäpeli oli, mutta kyllä se varmaan, siis se oli mulla oli Super Nintendo oli toi Darius. Niin, siis justiin niillä pelattiin, mutta kyllä se saattoi olla Amigallekin. Noniin. Siitä on ääni avattu ja sitten me
Oi, hei, Fimbul, mun täytyy sanoa, en edes muistanut tota peliä. Joo, totta muuten, Turrican 2, ihan sika hyvä. Miten mä en muistanut tota, koska... No, ehkä siksi, kun on niinku joku 27 vuotta sitten, kun niitä on pelannut. Niin. Koska siis mä muistan, että siis Turrican 2 pelasin Super Nintendolla. Siis siinä on ihan hyvä portti. Puhutaan tosta kohta lisää tosta meidän historiasta, mutta kyllä, oikein kyllä niin kuin muistettu toi Turrican 2. Siinä on tosi hyvät musiikit. Ja Coop 77 heittää 2 euroa M1 Tank M1. Platonille. Oliko ne niitä, hei Coop 77, oliko ne niitä semmosia simulaattoreita? Joo, mun täytyy kyllä sanoa, että siis meistä kumpikaan nyt ei ole mikään Amigaan asiantuntija, että niin kun, siellä on varmasti ihmisiä chatissa, joka tietää enemmän Amiga-peleistä ja Amiga kaikesta historiasta, että saa heittää chatissa viestiä kyllä, mutta niin kun, monet näistä peleistä, mitä esimerkiksi tuossa, siis niin kuin monet mitkä on kuuluisia, niin mä niin kuin myötä elin niitä siis, kun mä luin Pelit-lehdestä niin kuin sieltä, oi, tää on varmaan niin hyvä peli kyllä, että niin kuin saakeli, mistähän tän sais kyllä, että siis niin kuin aikaa ennen internettiä, eikä... Joo, niin on, Pelit-lehteä mäkin luin. Niin, että niin kuin mistä näitä voisi saada, niin kuin, sit tietysti kaupasta, jos menee jo rahalla ostaa, mutta niin kuin, joo. Ei mulla ollut alkuperäisiä pelejä kuin muuta, mulla oli Wormsi, mitä mä melko varma vieläkin, että jossain mulla on edelleen se Wormsi-kotelo ainakin olemassa. Joo. Ja oli mulla varmaan pari jotain muutakin. Ja joku mainitti tuolla myös Supercars 2. Siis Oi, se oli tosi hyvä peli. Se on listalla. Mä pelasin sitä kyllä paljon. Se on listalla tässä. Voidaan katsoa noita gameplay-hommia tossa sit vähän myöhemmin sitten, mutta otetaan tässä nyt tää pohjustus sitten. Siellä Freakazoid sanoo ääni pelkästään jo nostalgian takia Lemmingsille ja Tutipuntti sanoo, että Cannon Fodder, joo. Molemmat kyllä mahtavia, Lemmings ja Cannon Fodder, molempia kyllä pelasin paljon. Ja hei, mun täytyy sanoa, että oli tosi hauska nähdä tänään Freakazoid 85. Se kävi täällä Tampereella kylässä ja tuli tuomaan lahjoituspakettia tossa, että juteltiin siinä tunti pari niitä näitä ja nyt on vapuksi sitten unboxauspaketti niin kun oli viimekin vappuna oli Freakazoid unboxauspaketti. Ei mitään, oli tosi kiva nähdä herra Freakazoid ja vaimo Freakazoid sitten ne. Otetaan sitä. Ai sulla on edelleen toi Die Hardi. Jippii pulunnus. Hei, toi on aika hyvä. Mä en tiedä, en mä uskalla vaihtaa. On se ihan. Jip. Ja joku pyysi tätä giffiä, että voitko lisätä tämän giffin tonne johonkin ladattavaksi. Mun täytyy siis tää on jo giffi, mutta mun täytyy pistää se sinne mikä giffi. Mut siinä on joku äänikin. Siis se ääni tulee, se on erikseen liitetty tähän OBS. Ei, siis se on ihan toi jippikaje, motherfucker. Se kuulostaa valtain köhinää. Ei kato, kun siis tää ääni on niin hiljaisella tässä. Okei. Koska, No usko niin, siis usko pois, se sanoo jippii pulunnu, jippikaje, motherfucker. Hei. No nythän siellä tulee siis koko ajan. Joo, hei. Operation Wolf. Ehdottomasti. Joo. Henkmeister, kiitoksia. Ehdottomasti Operation Wolf oli siis todella hyvä peli. Ehkä, siis mä en muista, että tuliko sitä Amigalla pelattua, mutta sen on ihan varma, että siitä tuli Kuusnepalla pelattua ja se oli ihan paska se portti. Mutta sen mä muistan Operation Wolfissa, niin siis Puuhamaassa oli tää, siellä se ilmainen arcade. Niin siellä tuli pelattua Operation Wolfia. Tai sitten se saattoi myös olla toi Operation Thunderbolt, se jatko-osa, mutta niinku joo. Mutta sehän oli semmonen vähän niinku valopyssypeli, tai siis semmonen vähän niinku Space Gun tyyppinen peli kyllä. Ja Sad X sanoo, että muistaakseni Dogs of War, ylhäältä päin kuvattu räiskintäpeli, se oli kaikkia jotain muutakin, mutta... Joo, tuttu nimi on sekin. Oliko se vähän samanlainen peli kuin toi Soldier of Fortune? Koska niin kun, se oli vähän tuommoinen niin seikkailupeli tyylinen, että siis sen mä muistan, se oli mun mielestä ihan samanlainen portti oli SNESille. En ole ihan varma tästä, mutta niin voihan... Hetkinen, nyt mä oon varma tästä. Mun mielestä Soldier of Fortune oli sama peli, mikä oli toi Dogs of War Amigalla. Okay. Mä oon melkein varma tästä, mutta joo, saa korjata jos on väärin. Mutta pistetään tähän Dogs of War.
Tää pitää kuule pistää scrollaan kohta tää lista, kun Niin. tää on näin paljon jo. Joo. Hyvin on tullut kyllä. Kiitoksia vaan. Kiitoksia vaan. Ja nyt sitten illan ohjelma on about se, että puhutaan ensin vähän tosta Amerikan historiasta, Amigan historiasta ja sitten Amigan tekniikasta ja sitten puhutaan siitä, mitä Amiga meille merkitsee. Ja sivutaan tässä tietysti, siis sehän on ollut iso työkalu meidän videotuotannossa siis, Trash-videolla, että musiikkia on tehty, siis Mätsi on tehnyt, en mä osannut tehdä niin. Mätsi on tehnyt animaatioita ja musiikkia ja kaikki alkutekstit. Niin. Et meillä on videoklippi sitä varten ja näin. Joo. Ja sitten lopuksi tosiaan sitten näitä pelejä sitten pelata. Hei, olisiko se muuttunut Chaos Engine, mistä mä äsken puhuin, nyt kun Tutipuntti sanoo toi Chaos Engine, siis se mistä mä äsken puhuin, joo, taitaa muuten olla. Mutta joo, kiitos Tutipuntti Chaos Engine. Joo. Mutta joo, jos nyt muutama sana. Hei, oi jumalauta. Henkmeister Visor Stunt Car Racer. Muistatko to? Stunt Siis Car. oliko se niinku Stunts? Vai Stunts oli se, mikä oli PC:llä, Siis- mutta oliko se eri peli? Se oli se stuntti, missä oltiin siellä jossain saarella, se vähän niinku open world homma. Niin, että sä pystyit tekemään niitä Niin, kenttiä. niin, Murtosellakin pelattiin mun mielestä sitä mielestä se oli PC:llä. Mun mielestä se Kyllä oli... Ossillakin, mutta mun mielestä Murtosella siellä yläkerrassa oli kans Joo. PC, jossa pelattiin. Joo, se stunts oli sellainen, että sä pystyt niinku... Suunnittelee niitä ratoja ja Niin. tekee stuntteja siitä. Ja pystyy niinku sillain suunnittelemaan ne kameroiden paikat, Joo. että miten ne kuvaa. Ja... Mutta mikä se Stunt Car Stunt Car Racer, sekin on, siis mutta... se oli semmoinen, että siellä on se rata, mikä on vähän niinku sellainen maan yläpuolella. Ja sitten siinä niinku autolla ajetaan vektorigrafiikka. Ja siis mä muistan Stunt Car Racerin parhaiten siitä, että siis Kuusnepalla oli oikeastaan aika hyvä, yllättävän hyvä portti siitä, että sitä pystyi ihan pelaamaan ja se oli aina otti, että mitä hienompi kolari, niin sen parempi kyllä siinä sitten oli tossa. Yippee motherfucker. Mutta joo, Stunt Car Racer on kyllä helkkarin kova. Voidaan katsella noita sitten Niin. gameplay-videoita. Stunt Car Racer ja sitten Exodus sanotaan Worms oli kova. Joo, Wormsi oli kyllä tosi hyvä. Eikö sä just sanonut, että sulla oli se alkuperäinen peli? Joo, mun mielestä Wormsi mulla oli alkuperäisenä. Joo. Mutta et löytänyt nyt. Nyt mä en löytänyt sitä. Joo. Siis mä en nyt ruvennut koko kellaria kaivaa niin kuin läpi, että siellä jossain perälaatikossa sitten varmaan, mutta ei ollut siinä. Mä lopetin oikeastaan sitten, kun mä löysin nuo levykkeet. Mä ajattelin, että nämä on nyt ne tärkeimmät. Okei, joo. Oliko tuossa kaikki levykkeet? Mitä Ei, mä luulen, että siinä on käynyt niin, tiedätkö, että kun mä oon heittänyt mitä menee, niin nämä on ollut ne, mitkä mä oon ajatellut, että nämä on tärkeitä. Näillä muilla mä en tee mitään. Se on hyvä, että siinä on Deluxe Paintia ja Trackeria ja sitten on Raypoker. Raypoker, kyllä. Tämä on tärkeä. Kyllä. Tätä niinku tulee, tämä tulee vanhempana vielä hyötykäyttöön. Ihan varmasti. Niin. Joo. Mutta hei, muutama sananen tuosta Amigan historiasta, koska olen siis tosiaan puhunut Nessistä ja Super Nessistä ja Commodore 64, ja näissä lähetyksissä aina tapana on myös sivuta sitä, että mistä nämä laitteet on tullut kyllä. Siellä jos tulee niin kuin mietteitä, niin saa lisätä kyllä näitä asioita, jos mielestäsi en mainitse jotain tiettyä asiaa sitten, niin joo. Tiesittekö sitä, että Amigahan tarkoittaa, siis se on espanjan kautta portugalin kieltä ja se tarkoittaa naispuoleista ystävää. Niin, sä olet amigo. On se Niin, kuin mä mikä- oon amigo. Niin. Sä oot amiga. Niin, mutta joo. En tiedä miksi näin tähän nimeen on päädytty sitten, mutta sen mä tiedän, että nämä tyypit, jotka suunnitteli Amigaa, Jay Miner ja Larry Kaplan, niin niillä oli tapana, kun ne teki tämmöisiä laitteita, niin niillä oli tapana kutsua niin kuin nimellä näitä tämmöisiä niin kuin uusia projekteja. Et Amigan työnimi oli Lorraine. Eli nämä kaksi jätkää, Jay Miner ja Larry Kaplan, lähti Atarilta vittuun. En tiedä miksi. Oli varmaan tuli konfliktia siitä tavasta, että miten Time Warner sitten alkoi. Niitä ei niin kuin ne osti, siis Time Warner osti Atarin, niin niitä ei kiinnostanut uusien laitteiden niin kuin, tiedätkö, kehittäminen, vaan se, että miten saadaan lypsetty tätä vanhaa konseptia sitten. Ne lähti vittu ja
tarkoituksella rakentaa sitten uuden sukupolven pelikone kautta tietokone Kotimikro, ja siitä tuli tosiaan Lorraine nimellä. Tämä vuosi oli 83 nyt tässä kohtaa sitten jo. Otetaan sitten superchatti kerran 2. Dungeon Master oli kyllä kova. Joo. Se on niin, muuten Dungeon Master onkin sitten eka, joka on... Oliko täällä jo Dungeon Master? Mä rupesin miettimään tuosta nimestä, että miksi tää on sanottu, miksi tää on tullut Amiga. Niin mietin nyt, kun kuka tahansa nörtti voi sanoa, että joku se kysyy, että mitä sä teet viikonloppuna? Mä oon Amigan hengaan kanssa. mun Amigan kanssa. I hanging... Kesser potorillisen puhuu se. Amiga. Niin, Amigan kanssa. Mä viitän viikonloppuun Amigan kanssa. Totta. Por favor. Per favore. Mutta joo, hei, kerran 2 Dungeon Master. Dungeon Master ja meikäläisellä oli Super NES-portti, ja mä en nyt tuskin... Siis nämä roolipelit oli aina vähän hankalia tohon konsolimaailmaan soveltaa. Siis ihan kontrollin takia jo. Ja myös siitä, että niinku, tiedätkö... Ne on hankalampia pelejä, tiedätkö, niinku, soveltaa niinku moduulille ja tällä. Mutta mun mielestä Dungeon Master oli ihan no, ehkä aika on kullannut muistot. Mutta niinku, kyllä sitä... Ja siis mä en ole nyt ihan varma, että mä olisin niinku ikinä Dungeon Masteria pelannut siis millään tietokoneella. Mikäs siellä... Eikö se ollut joku toinenkin peli sitten Dungeon Master tyylinen? Oliko se Chaos Strikes Back? Se oliko se jatko-osa sitten? Hetkinen, mä rupesin muistelemaan, että mulla taisi muuten alkuperäisenä olla joku... Mikähän sen nimi oli? Mikähän se olisi ollut? Se oli joku roolipeli just, mutta mä en niistä oikeastaan ikinä pelannut, koska mä en oikein saanut ikinä selvää, että mitä tässä pitäisi tehdä tai jotain muuta. No, Kun me käytiin pelit messuilla, muistatko kun Pirkkahallissa oli pelit messut? en kyllä muista. Siis siellä oli monena vuonna pelimessut tai pelit messut tai Oliko joku mäkin tämmönen. siellä? Kyllä varmaan, en tiedä oliko mä Irri ja Jultisen kanssa siellä tai jotain, mutta Mä en kyllä yhtään muista. miksi et säkin olisi ollut Niin, siellä, koska niin. sä olit kova pelaaja. Niin, en tiedä. Siis mulla ei Mutta tommoset... sieltä aina sai näitä tämmösiä, tiedätkö, niin kuin jotain tarroja ja julisteita ja muuta. Niin ne oli aina hyviä. Ja sitten mulla oli justiin siitä, mä ihan justiin muistan sen nimen. Olikohan se joku Sword of Balrut tai Balmor tai joku tämmönen. Balmort. Joku voi googlata siellä, se oli Amiga-peli, se oli joku Sword of Balrog tai joku tämmönen. Joku vastaava. Ihan varmasti joku tietää sen Ei, kohta niin, tuolla niin. chatissa kyllä. Niin kun, missä muuten meidän chatti-ikkuna on? Pistetään se tossa se on ihan sopivassa paikka. Pirkkahallin messut hyvässä muistissa, sanoo Jortsu Portsu. No niin, hyvä. En siis kuvitellut tätäkään. Elmo Elmander sanoo, että Tampereen tietolähteet tyrehtyy. Niin, miten sä änkytät? Onko siellä joku Hervana hurjat fani vai? Miten sä näytität siinä? Miten te Tampereen tieto lähdetty? Mutta hei, sitten Henkmaisteri heitti tätä IK+. Joo. Mutta se oli 6 nepa. Mä mieltäisin sitä 6 mun nepaa. mielestä mä mieltäisin niinku 6 nepapeliksi Joo, enemmänkin. Mutta siis varmasti siitä oli Amiga-portti kyllä. Ja hei, Timeksi heittää myös sitten 2 euroa ja se ei Space Crusade. Tuttu nimi taas, mutta ei tuu mieleen. Olikohan se semmonen strategiapeli? Koska mun mielestä on melko varma, että mulla oli 6 nepalla. Ainakin sen tyylinen peli, semmonen missä niinku vuoropohjainen strategiapeli. Tiedätkö sä Timeksi, osaatko sanoa, oliko se tämä? Mutta hei, Airola, ai siinä mies minun maku, Persian Gulf Inferno, Kyllä. paras peli. Jabati. Jabati! Joo, itse asiassa mä... Sitä kyllä pelattiin paljon. Joo, siis Jabati, se oli niin muistettava repliikki meille, että siis mehän karjuttiin sitä aina Hervantajärven uimarana. Joo. Aina kun hyppää järven. Jabati! Ja sitten niin se oli niinkin pitkälle mennyt, että meidän elokuvassa Loukku, kun mun hahmo sieltä, mä en muista mikä sakke mä oon mua yritetään ampua singolla ja se paikka räjähtää, niin mä hyppään, Jabati! Mä huudan sen kyllä. Hei, Eye of the Beholder oli näitä Joo, no niin. Persian Gulf Infernossa oli kyllä hyvät äänet. Joo, Niin siis, oli siis. nimenomaan. Mä muistan kans. Jipikä jem. Persian Gulf Inferno.
Inferno. Se oli kyllä helkkari hyvä kyllä. The intro is sample is Ya Mahdi. I'm pretty sure that it meant in the sense of oh guided one. Okei. Okay. Ya Mahdi. Eli se ei ole Jabati, vaan Ya Mahdi. Ya Mahdi. Okei, kiitos. Hei, aina oppii. Joo, aina siis oppii, siistiä, joo. oppii aina uusia asioita. Me ollaan kaikki nämä vuodet luultu, että sanoo Jabati. Varmaan luullaan huomisesta eteenpäinkin. Niin, joo. Eiköhän oteta sinne Airola Timeksi Henkmeister Joo, tässä tuli nyt kerran niin 2 paljon. Dungeon Master. Oi. Kohta lähenee arvonta. Juu, iltavaa, ei kerennyt aikaisemmin sanoa museopäivä. Niin, Samvan, mä muuten näin Facebookissa, että sä oot ollut Manserok-museossa. Joo, munkin on pitänyt mennä kattoon sinne. Joo. Se on. Alright, oliko hyvä näyttely? Matti sanoi, että itsellä oli vielä ihan 80-luvun lopulla C6, muistan kun kaverilla oli jo Amiga, tuntui aivan älyttömän kovalta. Joo, niin siis mennään kohta tohon, että mitä meidän henkilökohtaiset historiat on. Selitetään nyt vielä tästä Amigan kehittelyhistoriasta sitten jonkun verran. Joo. Eli sen jälkeen, kun nämä 2 sälliä tosiaan, Jay Miner ja Larry Kaplan lähti tekemään sitä Lore, niillä oli sen firman nimi oli joku erikseen, mä en muista mikä se oli, mutta se ei ollut vielä Amiga. Siis, no ei semmoista firmaa ikinä edes ollutkaan, mutta kuitenkin. Mutta tämmönen leipälaatikko-prototyyppi niin testaamiseen ja kehitykseen, niin se oli suurimmaksi osaksi tehty sitten 83 vuoden aikana ja esiteltiin 84, eli 40 vuotta sitten esiteltiin Consumer Electronics Showssa Sessillä tammikuussa 84. Mutta tietysti tämä on vasta prototyyppi, että tästä on vielä pitkä matka siihen, että tämä on semmoinen, mikä voidaan kaupan hyllylle pistää. Siis tähän aikaan se ei ollut vielä tämä operating-systeemiä edes ollut valmiina, eli periaatteessa se mitä sä joudut tekemään, niin varmaankin suoraan koodaan sinne konekielellä sitten. Mutta tietysti jos joku siellä tietää paremmin, miten Amigaa tehdään tolla lailla, niin saa kommentoida. Mutta se, mitä silloin SES-messuilla esiteltiin, oli tämä, mitä alussa näytinkin, eli hetkinen, ei tämä. Boeing Demo. Niin tää on ensimmäinen periaatteessa Amiga. No, se ruutu pois tuolta. Ai niin joo, sori, mä pistän ruudun päälle. Tää on ollut ensimmäinen asia, mitä Amigalle on tehty, ainakin semmoinen, mitä virallisesti on nähty tää. Ja tää oli siihen aikaan niin kuin 84 vuonna tammikuussa, niin tää oli ihan niin kuin cutting edge matskua kyllä, että no, kun kuuntelee noita ääniä, niin jos vertaa niin kuin vaikka Kuusnepan ääniin, niin onhan tossa ero. Toi kuulostaa niin kuin oikealta. Niin. Ja lisäksi toi on tommonen hyvin kolmiulotteinen vaikutelma tässä Boeingissa. Aceman heittää 5. Carrier Command, eka vakava peli, jota jaksoin Amigalla pelata. En muuten ole ikinä kuullutkaan tommosesta pelistä Aceman. Onko se joku strategiapeli tai joku semmonen? Onko nykyään strategiapelejä edes? Onko sellainen pleikkarin mitään strategiapelejä? No ei tiedä. Jaksaako kukaan ihminen pelata enää semmoisia? Pitää koko ajan vaan räjähdellä. En mä tiedä. En tiedä mä. Heitetääs nää. No, vittu. Heitetääs Acemanin toi Carrier Command. Super Carrier. Carrier Command. Ja sitten Snake Plissken sanota Sensible World of Soccer. Niin siis se oli Sensible Socceriksi me kutsuttiin sitä. Joo, kyllä me pelattiin paljon Sensible Socceria. Oliko se semmonen, missä oli vain 2 ukkelia siinä kentällä, vai oliko siinä enemmän ukkeleita kentällä? Siinä taisi olla siis. Tämähän oli siis, Kuusnepalla oli se Soccer, mikä oli se aivan älytön peli, että kun sä pukkasit päälle se pallo, saattoi jäädä sun päähän pomppia ja sä voit kävellä maaliin. Eikö se oli basketball? Basketball no oli sama, toi. joo, mutta siis saman tekijän. Se Soccer, niin se oli ihan järkyttävä. Sitten hei, kerran 2 pistää 7. Oi, sehän hyppää sitten muuten. Deuteros. Kerran 2 sanoo, että Deuterus, en yleensä pelaile tuolla se kerää resursseja pelejä, mutta kun sai koukutettu, oli jotenkin tosi kiehtova tunne. Jälleen kerran peli, mistä en ole ikinä kuullut, ja sehän on tämmöisten iltojen suola, että
kuulee niinku uutuuksia sitten. Ei mitään, hei, otetaan tästä taas Noniin. vähän väkevää ja sitten vähän makiaa. Vihreätä Amiga-juomaa perkele. Joo. Yeah. Mämmit naamalle, sanotaan. Alien Bread oli ihan jees peli. Yllättäen tekijöitä ei haastettu oikeutta, vaikka käyttivät Giigeren Alien Monsteria siinä. Joo, ei se ihan siihen aikaan ollut ihan just niin, että sä saatoit selvitä ihan hyvin kyllä niinku tommosesta. Oho, siellä on kohta muuten arvonta kyllä. Oliko Lost Vikings Amigalle? Ei mä en kyllä... Siis sen mä tiedän, että Lost Vikings oli ihan varmasti Super Nintendo. Ja se on vähän sen tyylinen peli, että se on varmaan alun perin ollut Amiga-peli, mutta Hei, mulle tuli yksi peli nyt mieleen, mä en muista sen nimeä, mutta muistaaks sä? Se peli, missä pelattiin sitä tavallaan niinku semmosessa kehässä, semmosella teräskuulalla. Joo. Mikä ball se oli? Speedball. Joo. Sitä ei muuten ollut meidän listassakaan. Mä unohdin, mutta nyt tuli vaan mieleen, että sitähän me pelattiin paljon. Speedball oli helvetin kova kyllä. Se oli vähän niinku tosta se filmi Rollerball, mutta joo, niin. Ne oli varmaan nähnyt. Joo, ja siis niinku Elmu pelaa nykyään mikähän sen nimi oli? Se on joku, missä autoilla pukkaillaan palloa. Niin mulle tuli ihan sitten mieleen, kun siinä on sellainen kehä ympärillä. Okei. Elmanderi voi kirjoittaa, mikä se peli on, mitä sä pelaat siellä. Tähän väliin pitää sanoa vielä, kun mä muistan tän, niin siis yksi asia, mitä mä olisin aina halunnut päästä pelaamaan, mutta kun mä en muista päästiinkö me, oliko sulla näitä ikinä, mutta niin kun, siis näitä tämmöisiä Sierra, näitä seikkailupeliä, niitä esimerkiksi Police Quest ja sitten Larry. Me pelattiin niitä Ossilla, PC:llä. Kun mä en muista. Me pelattiin, mä ainakin pelasin niitä Ossilla, Larry ja Police Questia ja sitten oli vielä, mikä questi, Sitten Indiana Jones ja se seikkailu, Fate of the Atlantis, niin siis mä olisin niin halunnut pelata näitä, mutta niinku, siis ei... Tarvii ladata tähän, tiedätkö, joku ruveta pelaa. Joo, mä voisin työaikana alkaa pelaan kyllä. En mä jaksa tehdä töitä, niin Space Quest, just se oli se. Joo, Riutaharjo sieltä huomauttaa, Amiga on naispuolinen kaveri. Kyllä, se tuli heti ekana tämä fakta. Kyllä. Joo, Space Quest, Police Quest oli 5-vuotiaana aika hankala peli. Joo, ja siis siihen aikaan täytyy kyllä sanoa, että nää ei pidennyt kyllä kauheasti sun kädestä kiinni nämä pelit, että hei, tough luck, jos et sä osaa pelata tätä, hei. Niin, ja hei, englanniksi. Tiedätkö? Kuinka pienenä piti pelata englanniksi pelejä? Joo, mä muistan, mä on varmaan se Nessi-jaksossa selitinkin sen, mutta niin kun, muistan, että siis mulla on semmonen ihan sitä varten ostettu sellainen Suomi-Englanti-sanakirja, kun mä pelasin Zeldaa, että Eastmus Peninsula, okei, no mitähän sitä, Peninsula, niemimaa, aha, East, varmaan itäinen niemimaa, missä suunnassa itä on? Niin se on hei joo, mun täytyy varmaan mennä mutta kuinka hienoa. Niin. Joo, Smash TV on vähän niin kuin Arskan Running Man. Joo, siinä oli kova peli kyllä, Smash TV. Ja sitten, mikä se sen sisarpeli oli toi? Joo, Secret of the Monkey Island. Joo, sehän oli hyvä. Niin, mutta sekin oli PC:llä. Niin. Ei se ollut kyllä Amiga-peli. Niin ei tainnut, en ole ihan varma, oliko sitä Amiga-portti kyllä. Amiga Nuclear War. Jaa, semmoista Hei, Risk! Eikö me pelattu Riskiä? Niin siis sehän oli ydinsotapeli. Eikö se ollut lautapelistä se Risk? Joo, mutta siis siinä oli se maailmankartta ja sun piti vallottaa niitä alueita itsellesi. Joo, sitähän me pelattiin paljon. Okei. Mutta hei joo, toi Amiga Nuclear War, niin toi tulee, jotenkin mä saan mieleen sen kansikuvan, se, että missä äijä on niinku rannalla ja se varpaat näkyy ja siellä on ydinpommisia ja merellä. Mutta niin, mä en kyllä muista sitä olisi ikinä pelattu kyllä. Mä möin Huutonetissä just viime vuonna Larry Space Quest ja Police Quest Monkey Island. Paljonko sait Antti fyrkkaa? Sitten, okei. Lost Patrol. Tää nyt taas vähän ränsyille, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Live-lähetykseltä. On tosi mielenkiintoista niin lukea näitä, kun aina tulee mieleen itsellekin, että hei mä muistan. Mutta tossa, siis mä en oo tästä ihan varma. Onks mä vaan niinku kuvitellut tän ja eläytynyt siihen Pelitlehden juttuun niin paljon, että me oltais teillä pelattu sitä, mutta siis tommonen peli kuin toi It Came From Desert. Se, mikä on tehty vähän niinku silleen, vähän niinku elokuvamaisesti, tiedätkö? Vähän niinku 50-luvun näitä tämmösiä monsterifilmejä. Niin sitä mä olisin ainakin halunnut pelata kyllä niinku tosi paljon. En kyllä nyt muista. Katsotaan tässä, mulla muuten taisin pistää linkin tohon videoon. It Came From The Desert. Joo, otetaan.
tästä long play. Pistetään se tähän. Onkos toi näkyvillä? On se varmaan näkyy. Tämä vähän niinku tämmönen hybridipeli, missä on vähän niinku kaiken näköistä. Sä niinku meet tonne ja juttelet ihmisten kanssa, ne puhuu jostain. Ja sit niinku nää välijutut oli tässä se suola niinku. Oliko tässä niitä jättimuurahaisia? Joo. Tämmösiä. Joo. Mutta siis tää oli niinku se, ehkä se niinku se siisti juttu tässä. No. Missä se nyt on se muura? No. Tämä halusin näyttää. Tää oli niinku se siisti juttu. Mä joskus katsoin tätä kuvita, oi vittu mitä grafiikkaa, jumalauta kun on hyvän näköinen peli. Tää on ihan niinku piirretty elokuva. Ois kyllä vaikea saada unta ton jälkeen. Ne. Ja Turrikaani, joo. Joo. Niin. Ja Sir Chessman siirtyi tasolle uijuiju. Sir Chessman, tervetuloa tasolle uijuijui. Pääset katsomaan jäsenvideoita. Otetaan Jir Jesmanille vähän Tervetuloa taloon. Ja tuus Discordiin Mä käyn hakeen kalin. Joo. Otatko sä jotain täällä? En mä tarvi, mulla on vihreitä Amiga-juomaa kyllä. Oliko se Hot Rod, missä sai tuunata jenkkiautoja ja ajaa kilpa? Joo, siis Hot Rod, muistan ton Kuusnepalta, ja paljon mahdollista siitä oli myös Amiga-portti kyllä, mutta ihan varmasti Kuusnepalla on Hot Rodia pelannut, että pystyi niitä semmosia niinkun Bigfoot juttuja pystyi niinkun tuunailemaan ja Amerikan rautoja ja semmosia. Hei, Populous. Joo, siis se on mulla tossa lista. Populous oli ihan älyttömän. Se oli tosi hyvä peli. Siis sitä mä muistan, että siis mä oon Populousta pelannut Super NESillä. Se ei varmaan ole ihan niin hyvä portti kuin Amigalla, mutta se oli kuitenkin, sitä tuli paljon hakattua. Ja siitä niin liittyen siihen, niin SimCity tietysti. SimCity, joo. SimCity oli kyllä niin sika hyvä kyllä, että Ville Korpela sanoi, että oli joku Time Machine seikkailupeli itselle, jossa pelattiin sellaisella proffa-hahmolla. Okei, en tiedä. Hei, Mämmit naamalle sanotaan Syndicate. Joo, siis se on mun lista. Sitä pelattiin tosiaan, Syndicate. Eikä se ollut mun listalla tässä. Joo. Mutta joo, vielä jatketaan tästä historialuennosta tossa, niin missäs me oltiin, niin siinä vaiheessa, kun tää Boeing-demo oli esitelty sitten siinä, niin tapahtui sillä lailla, että Jack Tramiel, joka muistetaan Kuusnepa-livestä, niin se oli se äijä, joka oli ensin Atarilla ja sitten se rupesi vituttaa niin vitusti. Sitten se satana lähti ja perusti oman firmansa sitten nimeltä Commodore, tai osti jonkun Aihio-firman siihen sitten. Rakensi sitten tämmöisen kuin Commodore 64. Mutta sitten Jack Tramiel rupesi vituttaa niin vitusti ja se niin lähti vittuun Commodorelta ja meni takaisin Atarille. Mutta Commodorella oli työn alla sitten tää seuraavan sukupolven tietokone. Ja ne oli vähän niinku tyhjän päälle, koska tää Jack Tramiel vei suuren osan näistä insinööreistä ja suunnittelijoista mukanaan sitten. Niin sitten ne osti niinku tämän Lorrainen sitten, tää Commodore osti tän Amiga-aihion sitten. Ja siitä meille tulee niinku Commodore Amiga sitten, että tässä on tää pointti se, että se ei ollut alun perin niinku, tiedätkö, Commodoren niinku rakentama, vaan se ostettiin sinne taloon sitten kyllä. Tässä voidaan ehkä päätellä, että tämä Jack Tramiel niin on ollut kyllä niinku kohtalaisen semmoinen merkittävä hahmo tässä niinku tämmöisissä niinku kotimikrojen kehityksessä sitten kyllä. Ja siis se oli tärkeää siinä, koska siis tällä Amiga-firmalla, mä en kirjoittanut ylös sieltä mikä se alun perin oli se firma, niin siis niillä oli oikeasti rahat loppu ja
sitten toi Atari tuli siihen taloon sitten, Commodore, ja niillähän oli hirveä sukseen ollut kuusnepasta sitten, että niillä oli rahaa kuule, pätäkkä oli niin, että ei paskalle taivu, niin ne osti sitten tämän firman ja maksoi velat pois ja sitten alkoi sitten kehittää tuotantoon tätä Amigaa sitten kyllä. $24 miljoonaa maksoi tämä Amigan osto sitten, eli mä en tiedä onko se paljon vai vähän sitten, että kai se varmaan ihan hyvä summa oli rahaa kyllä sitten. Ei, vois kuvitella, että jos sitä Suomessakin oli näin paljon, että niin kun oikeasti porukalla oli sitä paljon, niin kai sitä nyt muuallakin on ollut sitten. Niin. Ja se on hyvin myydy. Siellähän puhutaan Terminator 2 ja UFOsta. Joo, eikö se UFO oli sellainen strategiapeli kyllä? Ja Jaana Vilelille hei terveisiä sinne. Ai onko se Jaana Vilelille? Joo, Noniin. se oli tullut oopperasta. Oi, Tää taitaa olla parempi ohjelma. Ei vais. Eikö kyllä vais? Tämä on parempi ohjelma. Tämä on paljon parempi kuin mikä opera tahansa kyllä. Niin. Joo. Niin, sitten vuonna 1985, tarkalleen ottaen heinäkuussa, niin Amiga 1000 ilmestyi. Tää oli vähän semmonen asia, että siis Amigasta on ihan helvetisti eri versioita. Niin joo. On Amiga 500, on Amiga 1000, on Amiga 500 plus, Amiga 600, on Amiga 2000, Amiga 4000. Joo. Niin. Mutta Amiga 1000 oli se ensimmäinen laite. Se julkaistiin tosiaan heinäkuussa 85, mutta se oli hirveästi ongelmia tuotannon kanssa ja se saatiin oikeastaan käytännössä vasta 86 sitten markkinoille ja siis se oli hirveä floppi. Ja Amiga tonnisessa se on se eri asia verrattuna tähän Amiga 500, niin Amiga tonnisessahan oli erikseen keskusyksikkö, niin kuin siis PC:ssä. Joo. Okay. Ja näppäimistö erikseen oli siinä, mutta sitten se floppasi tosi pahasti, mutta ne oli sitä mieltä, että se on helvetti hyvää tekniikkaa kuitenkin, että tätä kannattaa kehittää vielä eteenpäin. Ja sitten tulikin se, että Amiga 500, eli kehitetty versio tosta, se oli huomattavasti halvempi versio, Amiga 500. Ja sitten kuten äsken huomasitte, niin siinä on toi keskusyksikkö on samassa sitten. Ja tää oli semmoisen äijän kuin Thomas Rattikanin ansio, joka siitä tuli uusi Commodoren CO siinä eli toimitusjohtaja vuonna 85. Ne lanseeras sen, canceloi paljon näitä tämmösiä niin kuin projekteja, mitkä oli vanhoja ja siis semmosia ei-tuottamattomia. Pisti kaikki niin kuin all the eggs in one basket, eli ne kehitti ton halvemman version ja siitähän tuli hirveä hitti sitten tosta Amiga 500:sta kyllä. On arvioitu, että Amigaa on myyty maailmanlaajuisesti 4,85 miljoonaa yksikköä. Se on ihan hyvin. Mutta verrattuna esimerkiksi Commodore 64, niin sitä on myyty 12,5–17 miljoonaa välillä. Mutta tietysti kukaan ei voi voittaa Commodore 64. Se on kotimikrojen siis sellainen myynnin kunkku kyllä. Hei, siellä Coop sanoo, pelaskos kukaan Hunteria? Kyllä, sä et muistanutkaan sitä, mutta... En muista, mutta mä kattelin pienen videopätkän, niin kyllä mä sitten sen muistin. Joo, vois siitä pistää ton pyörin, ton Hunterin, siis se oli huikea, siis vähän niin kuin ensimmäisiä tämmöisiä open world pelejä toi Hunteri, toi. Katsotaan tässä, mulla on tässä valmiiksi toi gameplay siihen, niin pistetään Hunteri pyöri. Okei, tietysti nykymittapuun mukaan tää on aika lailla ehkä vähän raan näköistä grafiikkaa. Ja frame rate on ehkä justiin se, ehkä 7 freimiä sekunnissa kyllä, mutta siis Hunterissa oli se helvetin hieno juttu, että siis tässä, siis sä pystyt menee mihin sä vähän niin kuin open world. Niin. Ja vielä tuolla vektorigrafiikalla sä pystyt kääntyyn oikeesti. Just näin. Ja siinä pystyy ottaa noita eri kulkuvälineitä. Esimerkiksi tossa se ottaa veneen ja sitten oli polkupyörä ja moottoripyörä ja näin. Ja siinä ilmeisesti oliko tässä nyt ideana se, että piti mennä räjäyttää joku beissi jossain. Sitä en kyllä muista. En muista kyllä yhtään, mutta siis tää jotenkin jäi mieleen siis semmoiset, että oi vitsi kun on siistejä pelejä. Ne tulevaisuudessa nämä tulee olemaan niin hyviä. Tää on vähän niinku tämmönen GTA-esimalli kyllä sitten kyllä joo. Tutipuutti heitti. Yes. Sviv. Mikähän? Sviv oli kova, sai pelata jeepillä tai helikopterilla. Vai onko se SV4?
Hei, onko se Silkworm 4 vai? Joo, koska Silkworm oli tuossa emulaattorin mukana, tuli se. Joo. Oliko se Silkworm? Silkworm 4. Hunter vaikuttavaa, kuinka paljon eri juttuja sinä pystyy tekemään. Nimenomaan, Hunteri oli kyllä jotenkin huippu. Se on just se, eli Silkworm. Joo. Ei kun Silkworm on eri. Okei. Ei kun joo on. Niin. Okei. Hei, 216 ihmistä katselee. Aikamoista. Painakaa sitä tykkäystä, niin tehdään Nyt joskus. sitten tykkäyksiä. Että se kertoo mulle, että kannattaa tämmöisiä peliretroiltoja useimminkin tehdä sitten, kyllä. Ja käykää pistää tykkäys niin. Tai tilaus Luumuartillekin. Nimenomaan Catchmatchin YouTube-kanava, eli Luumuart. Sakeli unohdin pistää tekstin tohon, mutta ne, joo. Luumuart. Joo, kannattaa käydä kattoo. Niin. Joo, mutta vielä, niin tässä on muuten tässä Hunterissa kun miettii, niin toi on aika niinku uraa uurtava toi, että tossa on tommonen niinku overlaid map vielä niin. Ei tommoista vaan nähnyt siihen aikaan kyllä. Että monella tapaa edistyksellinen kyllä. Mutta tosiaan 87 tuli tää Amiga 500 ja se oli hirveän suosittu, mutta samaan aikaan tuli myös Amiga 2000, joka oli ammattikäyttöön tarkoitettu. Eli Amiga oli helvetin hyvä siinä vaiheessa, että siis se oli pysty käyttämään videoeditoinnissa myös. Eli oliko siinä sitten semmoinen kuin videotoasteri, mikä jotenkin yhdisti tähän Jotenkin sillä, mä en ole tämän alan asiantuntija, mutta Amigassa oli se hyvä puoli, että sinne sai video sisään. Sä pystyt jotenkin niinku overlay niitä grafiikkaa. Niin varmaan niinku just tekstejä tekee niin, jotenkin sillä niin. Ja sitten Amiga 500 oli itse asiassa enemmän rammia kuin tossa Amiga tonnisessa sekä sisäänrakennettu toi diskettiasema, eli sekin joutui erikseen nostaa Amiga tonni. Eli tässä siis säästi tosi paljon rahaa siihen sitten kyllä, että kun otti ton Amiga 500 ja Fosfori on ollut 31 kuukautta tukia jäsenenä. No niin, Fosfori, drink up man. eBayssä Amiga maksaa nyt noin about 200 €. Okei. Joo. Sitten Amiga 3000 tuli vuonna 1990. Se seurasi Amiga 500 Plussaa ja Amiga 600. Mulla ei ole aavistustakaan mitä ero on Amiga 500 Plussalla ja Amiga 600. Varmaankin jotenkin niin kuin muistinmäärä se on varmaan. Niin kuin. Ja varmaan ehkä joku liitännät saattaa se RF-emulaattori sisäänrakennettu tai jotain semmoista. Siis jos joku tietää, niin saa ehdottomasti sanoa chatissa kyllä. Karpov SCX sanoo, että Videotoaster on legenda, ammattitasoinen softa kotikäyttäjälle. Oliko sulla Karpov SCX, niin oliko sulla Videotoaster? Ja hei, kerran 2, vähän asioiden edelle menit, mutta kyllä Babylon 5 nämä CGI-efektit tehtiin ilmeisesti Amiga-laitteella. Ei varmaan Amiga 500, mutta siis niin. Aikamoista kyllä. Joo. Se on kyllä kamala sarja. Mä en oo ikinä pystynyt katsomaan. Ihan hyvä on. Mä en pysty anna sille mahdollisuus. Mä en pysty. Mä olin kanssa samaa mieltä, mutta kun mä aloin kattoon sitä sitten, vähän niinku pakotettiin. Niin, sit mä aloin tykkää. Siis, se meni niin, sillä lailla, että siis niin kun, jossain sinne ykkösseasonin lopussa, että okei, tää on aika hyvä. Alkaa niin kun ymmärtää sitä lorea siinä paremmin. Niin. RetroU-sanonta 600 tuli ekaa kertaa valmis IDE, eli suoraan kovalevyyn. Okei. Oliko se nyt niin sillä lailla, että siis nämä Amiga-disketit ja ne piti mountata vähän niin kuin niihin piti rakentaa se jotenkin se boottaus tai jotain sellaista. Siis mä en tätä niin hyvin tunne. Että niin kun, se disketti periaatteessa ei ole samanlainen niin kuin 6-nepan disketti, sä voit niin kuin monta tiedostoa tallentaa sinne. Siis se ei toimi niin kuin ilman jotain erillistä niin kuin operating-systeemiä. Jotenkin sillä lailla. Joku varmaan tietää tämän asian paremmin sitten. Mutta joo. Sensible Soccer, Amigan paras jalkapallopeli ja toiseksi paras oli Striker. Amigan tuhon siemenet oli nähtäville heti alussa, kun konetta ostaessa tuli heti mukana puolisen tusinaa varepeli. No periaatteessa
noin voisi argumentoida mistä tahansa 80-luvun kotimikrosta. Näitähän oli siis näitä pelilehtiä myytiin, Niin. missä tuli aina diskettejä mukana. Ja niissä oli, niissähän oli Shareware-pelejä ja mitä muita ne... Et ne ei ollut ehkä kokonaisia pelejä, mutta sä pystyt pelaamaan niinku pari kenttää eteenpäin. Niin, oliko se niinku public domain, eli PD, eli se on niinku sä saat yhden kentän siitä. Niin jotain semmoista, tiedätkö, markkinoinnin takia, ja niitä tuli pelilehtien mukana. Kyllä mä ostin niitä paljonkin semmosia lehtiä. Mutta tuossa kannattaa, kun keskustellaan tuommoisesta asiasta, että niinku piratismi jyllää ja näin, niin se kannattaa muistaa se, että niinku, periaatteessa nämä ei ollut pelin kehittäjiä, nämä laitteiden kehittäjät. Että se ei ollut vielä niinku menty siihen, että pitäisi olla hirveitä pelifranchiseja, vaan niinku, siis tehtiin kotikäyttöön, millä pystyy tekemään kaiken näköisiä asioita ja mahdollisimman monipuolisesti, että periaatteessa vaikka siis useimmat ihmiset varmaan käytti näitä pelaamiseen, mutta siis sehän oli se pelkästään niin valmistajan etu. Tavallaan se myy laitteita, jos se on hyvä piratismi. Niin. Niin. Kantsii muuten tuosta Amigan lisämuistista poistaa paristo, jos sellainen siinä on. No, jos se on jotain damagea sinne tehnyt, niin kyllä se on tehnyt se sen on nyt tehnyt jo. aikaa sitten kyllä varmasti kyllä. Arsille moi moi. Moro Arsi. Kertokaa jos muistan väärin, mutta Robocop-leffan titleruuteen mahdollisesti muita grafiikoita olisi tehty videotoaster. En ole varma, mutta siis sen mä oon varma, että Robocopin ne on kuvattu videolle ne niinku Robocopin se vaurioituneen Robocopin näkymä. Ne on tehty videoefektinä kyllä. Mutta joo. Paljonko Amigan pelit maksoi 90-luvun alussa? Hyvä kysymys. Olisiko jotain just 100 markkaa? Varmaan 120 varmaan jotain semmoista. Et kyllähän se täytyy sanoa, että niinku olihan pelit silloin, siis kotimikron pelit oli huomattavasti halvempia kuin nämä tämmöiset konsolimoduulit kyllä. Joo. Another World oli kyllä hieno tunnelmaltaan, sanoo Sir Jesman, joka siirtyi tasolla ja joka lähetti ensimmäisen superominaisuudensa live-streamissä. Sir Jesman, jei! Oi. Kiitos Sir Jesman, kirjoitetaan ylös. Ja ei ihan kohta menee kyllä toi armontaraja sitten. Joo. Ollaan jo ihan 2 euron päässä varmaan. Oi. Päästään pelaamaan ensimmäinen pokeriturnaus ja sä häviät. Ha. Joo, hei toi oli muuten hyvä pointti, siis hyvä veto toi Another World, because siis siis mä pelasin Super Nintendolla sitä ja siinä oli hieno semmonen vektorigrafiikka maailma tehty niinku se, ja se oli jännittävä, vähän semmonen elokuvallinen, tiiäksä, että se ei ollut vain niinku kenttiä, vaan niinku aina uusi tapahtuma tuli siihen, ja siis se on vähän niinku erikoisempi peli kyllä. Varmasti säkin oot pelannut sitä kyllä. Ihan varmasti. Ja vähän samalla tekniikalla tehty kuin toi Prince of Persia. Se muuten oli hyvä, muistatko? Se oli hyvä peli, joo. Prince of Persia, se oli sikakova kyllä. Joo. Eikö siinä oli jotain ongelmia hyppyjen kanssa, että siinä aina tippui johonkin kuiluihin? No ei, siis jos sä osaat pelata, niin ei oo silloin ongelma. Jos sä osaat pelata. Ei silloin ole mitään ongelmaa. Airolla sanotaan, mulla on tässä vuoden 90 C-lehti, siellä Amiga-pelien hinnat on välillä 169-249 markkaa. Okei, Airolla, kiitos. Airolla, niin mikä on ollut 249 markkaa? Ja Teemu Nieminen heittää 2 euroa ja sanoo, että Deluxe Paint oli kyllä hyvä kuvankäsittelyohjelma. Ootko samaa mieltä? Kyllä. Se oli siis niin kuin ensikosketukseni tämmöiseen maailmaan. Ja siitähän tuli sitten myöhemmin niin kuin mun työ. Niin. Voisitko sanoa, että periaatteessa ilman Amigaa, voisiko argumentoida, että välttämättä et olisi ihan varmasti nykyisessä niin, että niin kuin, siitä oli, ja siis se justi, että niin kuin, varmaan meidän ikäiset junnut, niin varmaan useimmat ei tehnyt mitään muuta kuin pelas. Niin. Mutta niin kuin, siinä oli tosiaan se hyötyaspektikin. Mua aina kiinnosti, siis kyllä mä Nintendolla tykkäsin pelata, mutta mä en ikinä halunnut itselleni Nintendoa, eikä pleikkaria. Mä aina kun mun pikkuveli sai pleikkari 1 joskus, mä olin sillä että ihan tyhmä kone, että tällä ei voi tehdä mitään muuta kuin pelata. Mutta PC ei ollut taas rahaa. Niin siis se just, että voidaan tähän väliin puhua vähän hinnoissa. Airola heittää
Joo. Dragon Slayer 2 on jopa 349 markkaa. Ultima 6 on 289 markkaa. Se on kovia hintoja, mutta mulla on tässä muuten täällä, jos puhutaan hetki hinnoista, rönsyllään sen verran, niin täällä on hinnasto. Amiga-tuotteet 90 vuonna 1990. Amiga 2000 on maksanut 9995 markkaa. Siis se on ollut ihan niinku PC-hinta. Siis tosi kovatasoisen PC. Joo. Ja Amiga 500 on maksanut sen 4995. Sitten 2 megatavun RAM-laajennusmuisti, niin 5995. Niinku, Jesus. Joo. Sitten kovalevyohjain 3300. Sulla ei tainnut olla kovalevyä. Ei ollut mitään kovalevyä, ei tässä. Joo. Ja levykeasema oli, jumalauta, 1995. Hohoja. Se on kyllä kovia hintoja kyllä. Mutta siis ei ollut mitään halpoja, mutta toisaalta taas kun miettii, niin siis sit niinku... Okei. Mietitään niin, muistatko meidän yläasteen ATK-luokan? Mä muistan, että meillä oli yläasteella vielä siellä oli konekirjoitusluokka Niin, myös. Tiedätkö, missä harjoiteltiin kirjoituskoneella. Mutta muistan jo sen luokan. Mulla ei itse asiassa ollut kuin se joku pakollinen kurssi ATK. Mä vasta lukiossa ekaa kertaa opettelin käyttää PC:tä kunnolla. Okay. Kyllä mulla oli ATK-kurssi tuolla yläasteella ja siis siellä oli 286 PC. Joo. Ja mä muistan, kun olikohan se joku asentanut Commander Keynin sinne. No okei, olin sillä, että joo, Nintendo mies sanoi, no tää on ihan hyvä, mutta ei tää kyllä vielä ei ole mitään niinku verrattuna kunnon Nintendoon kyllä. Mutta sitten kun tuli Wolfenstein ja varsinkin kun tuli Doom ja pelattiin Ossilla niitä, niin sitten 486. Niin silloin oli vielä SVG ja monitori. Niin silloin kyllä pystyi sanoa, että ei vitsi, nyt on kyllä niinku uusi kuningas talossa. Niinku, se ylittää helposti niinku Amiga 500 ja Super Nintendo ja mitä kaikkea siinä vaiheessa oli kyllä niinku. Se oli kyllä jo. Mun ainoa muisto sieltä yläasteen ATK-luokasta oli, kun Blackpexi istui mun vieressä. Blackpex. Ja sehän osasi niinku koodata kaikkea. Niin siihen aikaan jo. Niin sitten se aina sanoi mulle, että kirjoita siihen tällainen siihen koneelle. Niin sitten se esimerkiksi vaihtoi jotain sinne boot sequenssiin, että kun se kone meni päälle, niin sinne vaihtui jotain, tai tuli jotain tekstejä tai jotain. Sitten mä olin jotain, pistä nyt pois se, miten se nyt saa pois. Kuulostaa hyvin Blackpeximäiselle. Joo. Alright. Siellä lueskelen tätä chatteja, mä unohdin pistää tuon arpajais. Niin, että PS1 pystyy kuuntelemaan myös CD-levyjä. Aikamoista. Ja sitten, että PS1 pystyy tekemään ihan jees musaa kyllä kanssa. Oliko siinä joku trackeri kanssa? En tiedä, meillä ei semmoista ollut. Mutta yhtä peliä mä pelasin PS1, jos sen verran heittää tähän. Mä pelasin tuon Final Fantasy 7 pelasin läpi. Se oli kyllä mahtava peli. Ja sitten Resident Evil 1. Kyllähän niin, Final Fantasy sä höylit kyllä Joo. Siinä on edelleen niinku ihan sikahienot musiikit. Joo, otetaan arvonta sitten seuraavaksi. Mä kirjoitan nämä nimet tohon ylös. Mun mielestä siitä tehtiin justiin Final Fantasy 7 joku niinku, tiedätkö, uusi versio. Ne. Siitä pelistä niinku PS4 tai 5. Richard Papen huutaa, I remember the Black Pexi. No kyllä, Black Pexi näkyy meidän elokuvassa, se oli verirahoissa. Joo, Black Pexille oli yhdessä elokuvassa. Sitten lyötiin pää irti siellä jossain alankulkutunneli. Niin. Andris Pass näyttelee tappaa, joka on palkattu tappamaan kaikki. Microprose Soccer, niin oli joo. Microprose, joo. FF7, Final Fantasy 7, joo, kyllä, paras peli ikinä. No niin, arvonta lähestyy sitten. Ollaan ensimmäinen arvonta ja pokeriturnaus, juu. Pistetään Timo M:lle ensin tosta, joo. Janne S. Joo, että 94-95 vuoteen asti UK:ssa techno ja breakbeat skene käytti Amigaa paljon musantekoa. Oliko se niin, korjatkaa yleisö, jos olen väärässä, mutta oliko se niin, että Amiga periaatteessa oli parempi kuin Atari ST äänen suhteen, mutta Atari ST:ssä oli MIDI-liitäntä, mikä oli hyvin tärkeä, mutta siis hei, mä voin
vaan niinku talk out of my ass, että niinku, tää ei ole mitenkään varmistettu tieto kyllä. Joo, kirjoitan vielä muutaman nimen tähän ja sitten Joo, ja siis me jutellaan tuossa myöhemmin sit musiikeista, mutta niin kun mä tein kyllä Amigalla paljon trackerimusaa. Hei, Aceman sanota midillä Atari voitti musapiirin. Hei, mä en muistanut väärin, että siis siinä oli midi. Ja siis midi oli aika uusi juttu silloin, kun Atari ST on. Joo. Mutta ei tarvitse älkää pidättäkö hengitystä Atari ST-livestä, koska siis mä en ole ikinä edes nähnyt semmoista laitetta luonnossa, että mä en usko, että siitä kauheasti live-lähetystä saa. Oliks kellään muuten Atari ST:tä siellä yleisössä? Tiedätkö, parin viikon päässä saat pahvilaatikon, missä tulee lahjoitus, niin, katsojalahjoitus, tulee täydellinen konepaketti. Tutustuppa siitä, poika. Niin. Exodus. Nimi ylös listaan. Ja tutipuntti. Mulla on Atari ST, mutta ei ole johtoja, niin ei pysty testaamaan. Niin alta Airolalla on kyllä kaikki mahdolliset koneet. Selvästi kotimikromiehiä. Kyllä. Hetäs Airolallekin sitten siitä vähän lippua. Arpajaislippua sitten ja Acemanin. Lue sieltä vaan niitä... Joo, mä just katson tästä, että Amigalla ei pystynyt videoCDtä toistamaan. Ei varmaan kyllä. Siis eihän Amigasta, en mä tiedä oliko siihen joku CD-asema. Tai siihen oli. Mennään historiassa vähän eteenpäin, niin päästään siihen kyllä. TKL, hei, joo siis täällä kysytään, että oliko Amigalla vai C6 tehty TKL:n pysäkkitiedot. Niin kyllä. Siis joo, Keskustorilla oli Kuusnepa, pyöritti niitä joo, se oli Kuusnepa. Niin aikatauluja silloin aikoinaan, siis tosi pitkä. Se oli Kuusnepa. 90-luvun loppupuolelle varmaan. Se on ihan varma, että se oli Kuusnepa. Joo, niin oli. Alright, ihan vielä muutama nimi tosta ylös. Siri Jesman, siellä on vielä Siri. Joo, ja toi Teemu Nieminen vielä ylös tuohon, se olikin siellä. Joo, noniin, hyvä. Eiköhän tässä olla niin. Atarista tuli joku dokumentti, missä se on melkeinpä pelit eivät vastanneet aggressiivista markkinointia. Noniin. Ensimmäinen Amiga-arvonta sitten lähtee ja kyllä te tiedätte miten tää laukaistaan lähtöön sitten tämä peli. Eli palkintona on filmipaketti tai sitten trash-videofilmejä. Ja sieltä se lähtee! Raattentia on sytytetty, viha on leimahtanut liekkiin, perkele siellä äijää tipahtelee. Tuli keskitys, siellä käyntiin ensimmäisenä. Sarja tuli laulaa, satana kun lumi lentää. Opera. Räntää, tulee taivaan täydeltä ja myös luoteja ja... Tämä on silkkaa kissannaintia, tämä on hirveetä verilöydyä teurastusta, tämä on tuhon sinfoniaa. Siellä on Henkmeister ja Eisman ja Tutipuntti ja Henkmeister tipu pois, siellä on Henkmeister ja Janne. Kyllä, Henkmeister, Henkmeister, 3 titania, 3 titania, se on todellakin 3 titania. Henkmeister vastaan Eisman, niin tämä ei ole todellakaan mitään kissannaintia, vaan tämä on täydellistä totellista. Tämä on todellista totista kissannaintia. Tulee sieltä Eismanin heittopotku. Heittopotku, onko se heitto? Kyllä se on heittopotku. Kyllä se on heittopotku. Se on heittopotku. Mutta onnenlippis tippui Eismanilta ja Henkmeister nousee. Henkmeister onnenlippis tippui. Kyllä, Eisman sanoi, ei vittu, en mä voi voittaa. Eisman, tämä on todellista. Tämä on totaalista teurastusta. Aceman voitti. Kyllä. Ai. Ja siellä tuli heti superchatti. Tutipuntti Viisor. Kuusenpasta käytettiin pitkään kaiken maailman tulostaukojen muiden tekemisten pyöritykseen jo. Enkä ihmettele. Niin. Ja siis Kuusnepa, mä kuuntelin esimerkiksi Yle Areenassa, suosittelen, siellä oli
kotimaisen kotimikroista semmonen kuunnelmasarja. Joo, se oli niin hyvä. Se oli tosi hyvä. Siinä siis puhuttiin tosi paljon siitä, että kuusnepaa käytettiin aikoinaan niinku paljon yritysmaailmassa Suomessa niinku ihan logistiikkaa ja muuhun. Että se ei ollut todellakaan pelkkä pelikone. Niin. Ja hei, kiitos Tutipuntti, nyt on uudet nimet arpajaislistassa taas sitten. Nyt mä kirjoitan sitä ylös tossa nyt tässä. In all this excitement se unohtu tossa, mutta niinku, ei se mitään. Hei, Ace Manin sitten Hienoa. otatko sinä filmipaketin sitten vai? En tiedä. Tällainen filmipaketti siellä. No, Oot valikoinut jotain, tässä. ei löyty. Vai Trash-videoilta uupuuko se? Tässä on hologrammi kanssa, katos tätä. Aika siisti. Miehelle, jolla on kaikkia. Hän haluaa My Bloody Valentine hologrammikannet ja siellä on jotain muutakin filmejä sitten. Ai niin, ja sitten siellä on hyvin uniikki kansi tää anaalihelmiä ja sikoja. Kulliset 4 veljestä ja isäukko elelevät Hervanan metsissä ja pyörittävät pienimuotoista bisnestä. Pimeätä viinaa ja pikkusuolaista koe-elokuva elämys, jollaista ei ole ikinä nähnyt Fevel villissä lännessä jälkeen. Sisältää persettä. Eikä hyvä. Joo. Atarissa oli sama prosessori, mutta korkeammalla kellotaajuudella. Joo, se oli muuten se yksi iso etu Atarissa oli se, että siellä oli isompi clockwise. Tai siis tullaan ensi kesänä tuomaan sitten unboxattavaa, niin saa... Okei joo, tervetuloa. Tervetuloa. Joo, tosiaan niin sanoin aikaisemmin tossa, niin toi Freakazoidihan kävi tänään kylässä sitten, oli hauska nähdä kyllä joo. No niin. Hologramman pitäisi saada hologrammislipar, samaa mieltä kyllä. Onko siinä semmonen? Hologrammanista. Niin, mä katsoin, siellä oli Ysäri kesässä Mut silloin. siis valitettavasti ei ole hologrammisliparia. Se olisi kyllä hyvä, hieno. kyllä. Hei, joo, sitten otetaanko pokeriturnaus? Noniin, no kun Sitten pelipöytään, elikkä kun aikaisemmin sanottiin, me ei saatu toimimaan tätä Amiga 500 RF-moduulissa on ilmeisesti joku vika. Kuva ei näy todellakaan, siis ihan sikahuonosti näkyy tällä. Mutta onneksi siellä sain apua sitten mä en tiedä, Juusolta sain apua tämän emulaattorin asentamisessa. Mä en olisi kyllä varmaan tätä pokeria saanut ilman hänen apuaan toimii, niin kuin no fucking chance. Niin kuin se piti tehdä tää tämmönen levyimage. Joo, ei olisi onnistunut. Mutta pointti on se, että täällä on nyt toimiva Ray-pokeri. Ja nyt me otetaan tässä pokerikisat sitten joo. Ja pelin henki on se, että molemmilla on 5 kierrosta. Niin 5 jakoa. 5 jakoa. Ja se kummalla on enemmän voittoja. Jos on 0, niin sit sä häviät. Jos molemmilla on 0, niin sit meidän pitää ottaa uusi kisa. Niin jos on sama luku, niin sit otetaan uusi kisa. Mutta niin pointti on se, kenellä on enemmän voittoja, voittaa tämän turnauksen sitten. Eli periaatteessa, jos mä aloitan, niin periaatteessa sulla on advantage. Joo, mutta vuorotellen seuraavassa mä sit aloitan. Noniin, yes. Eli tämähän on siis JP Softin tää periaatteessa Amiga Pokeri sitten. Että... Tää oli ihan sama kuin konepokka, niin kuin näissä peliautomaateissa. No, huono puoli tässä on, että tässä ei ole sitten tuplausmusiikkia. Mutta muuten niin. Tää on gameplayltään on kohtalaisen sama kyllä. Niin, ja tästä ei tunne rahat pihalle tuolta oikein. Niin, se on kans yksi iso helvetin huono puoli tässä kyllä. Mutta joo, peliä pelataan siis seuraavalla tavalla. Elikkä funktionappia pohjaa ja sitten... ensin otetaan jako Spaceista. No niin, tää on mun ensimmäinen jako. Kalle-pari siellä. Otetaan Kalle-pari, eli mä painan funktio F2 ja F3. Joku panos peliin olisi kiva. Mikähän meillä olisi hyvä panos, Niko 70? Ehdota joku panos. Voittaja saa juoda viskiä. No, mietitään jotain. Sieltä saa myös ehdottaa. Niin. Katsotaan, kyllä me jotain kivaa keksitään. Pitää tehdä eroottinen tanssi, jos häviää. Okei, mutta nyt pelataan ensimmäinen kierros. Saanko mä voittaa? Ei tullut mitään. Kalle-parilla ei saa mitään. No niin, seuraava jako sitten. Elikkä pokerin Vilho lähtee peliin sit. Oi, nyt. Oi, sulla tuli jo. Jumalauta, nyt mä pääsen ainakin lähelle. Elikkä... no vitsi.
Mikähän olisi hyvä kortti tähän sitten? Otetaan tosta. Tietysti jokeri. Mikä se oli meidän termi, että siis jokka haukkas paska? Joo, jos jokeri on mitään, vaikka on jokka, niin se haukkaa. No niin, mennään tällä. Jos tulee kakkospari, niin se on vaan paskaa käteen. Ei No niin, vittu. kakkonen olisi kannattavaa. No niin, jokka haukkas paska. Joo, eli kyllä. mun kolmas jako sitten. Voi vittu, mä en saa mitään. You get nothing. Good day, sir. Eli mä oon niin hurja, mä lähden väriä tavoittelemaan tästä. Oho. No niin, mä lähden tavoittelemaan väriä. Tuplaamalla tappii. Richard Papen sanoi, että 500 pokeri panokseksi. No niin. Ei vittu. Oli jo kolmas käsi. No niin, 2 enää. Voi vittu, voi vittu, voi vittu. No niin. No nyt näyttää kyllä. Ai heti 3 kasia. Nyt mä pääsin doplaukseen kyllä, että yes. Älä sitten kossi. No niin. Ei se mitään. No niin. Tuplaat. Tää on alan Mistä asia. se valittiin, että tuplataan? Mun mielestä se oli Deletesta on se tupla. Mä en nyt varmista vielä, koska niinku Delete painamalla. Kummalliset napit? Delete painamalla menee tupla. Noniin. Noniin. Vittu! Heti kosh! Katso kitara tuolta ja soittaa se tuplaus. Joo, heti kosh. Noniin, vielä 1 jako. Noniin. Kato, mä lähden ei kun suoraan lähetetään. Eikö se oo siinä? Ei kun en mä suoraan. En mä suoraan. Pistä vaan noin, joo, se on hyvä. Ei vittu mitä paskaa tää jakaa. Voi vitun peli saatana. Fuck you fucking game man. Noniin, otetaan, tää on niinkun Runkmeisterin valinta. Siis ei mitään. I got nothing. I got nothing. No niin. Noniin. Haista vittu. 10 pari. Sorry. Vaihdetaanko paikkoja vai? Noniin. Oho, JK:llä on huomenna synttärit. Anna olla se, vaihtuuko mä siihen, Joo. kumpi me nyt tehdään. Joo, vaihdetaan paikkaa. No niin. Hei, onneksi olkoon JK. Onnea vaan JK:lle. Tuliko 21 nyt sitten täyteen? Jack. Hei, mun täytyy käydä kusella. Joo, mä rupeen tuplailemaan tästä. No niin, katsojat kertoo, että mä en huija. Ei mitään. Mitä sä oot tehnyt tälle pelille? Ei, kun jätkä parihan täällä on. Oi. Voitin 10. 3 jätkää. Taikka 2 pari. Niin 3 jätkää. No niin, tuplaatko? Del. Niin mistä tää on pieni? Mikä on pieni? F1 ja F2. F1 on pieni, F2 on iso. Okei, no niin. Pieni. Ai, Ei voitit 20 markkaa. Ei Tuplaat. vittu, ei. Kyllä tuplaat. Ei 40 vittu. markkaa. Ei saatana. Ei vittu. Sä oot kyllä voittanut tän pelin jo, mutta... Yes! Ei vittu! 80 markkaa. Noniin. Ai. Noniin. Ruma. Ai. Huhhuh. No niin. No periaatteessa sä voitit. Mä voitin jo, joo. Pelataan Kato, otetaan tosta nyt väri vielä. Noin. Haista vittu. Ei. Noniin. Vitun peli, saatana. Just tämmösiä vitun pelejä. Kaikki vitun uunot ja vitun pokerit, niin ei vittu ne vittuilla. Ai, no niin. Tuplaatko? Kyllikive. Oi. Oliks toi 3? Joo. Siinä sulla on heti jätkä hai. Jätkä pari. Ei kun niin hai oli se, jos on 1. Joo, se on 1 vaan, joo. Joo. No niin, viimeinen käsi. No niin.
Olisiko pitänyt ottaa 2 mukaan? Ei No niin, mutta hei. Aika selkeä voitto ja tuplasin loppuun asti. No niin. Se oli Hei, mieheltynyt. soita sitä musiikkia, mä vedän erottisen tuplaustanssin. Erottinen tuplaus. No niin. Ei tarvitse tänne päin kyllä nähdä. Nyt menee jo vähän tuon Sex Gamesin puolelle. Sklaffi! Sklaff. Joo, niin oli. Alright. Siinä. Olipas se nyt kyllä jännitystä täynnä olevat pelit. Are you not entertained? Niin. Hei, sitten semmonen yllätysohjelman numero. Kuules, hei, Mats ystäväni, sulla on myös synttärit tässä ihan kohta. On joo, kyllä. Kyllä, otin sen huomioon ja annan sinulle Mitäs? synttärilahjaksi tämmösiä. Täällä? Oi, näytä, jumala. näytä ruutuun siellä. Taliskeria, 10-vuotiaasta taliskeria. Kyllä. Oi, ai. Onneksi olkoon, 21 täynnä. Kiitos, kyllä. Tulee 21 nyt. Ruggedly Maritime, Sweet Smoke, Peat Pepper. Ai, made by the sea. Niin, Oi, mä olen kyllä otettu nyt. Kiitos, Ville. niin. Ai. Ole hyvä, Tää oli ole kyllä hyvä. oikein Paljon. hienoa. Tää on mun ja voidaan sanoa varmasti katsojienkin puolesta sitten Hei, kiitos teille katsojat. Tämä lahja. Kyllä. Olen varma, että tää on sijoitettu superchatti-rahat tähän. Mutta ei siinä vielä kaikki. Aha, noni. Jotta me voidaan maistaa sitä, mä ostin erikseen sitten pienen pullon tätä taliskeria sitten. Sinä ei tarvi avata sitä. No niin. Nyt kun sieltä Nikokin sanoi, että viskinarvoinen suoritus ja Ossi Lefarkes heittää 5, niin nyt on kovat pelit menossa. Laitahan Mätsin balalaikka laulaa, Ville laulaa kauniin venäläisen siker. Mutta nyt taliskeria, otetaan tästä kuule. Joo, hei, pistäpä siihen. Niin, maistetaan oikein. Maistellaan ja makustellaan talisker-viskiä sitten. Joo. Toi on muuten hyvää viskiä. Jotain taliskeria mä oon joskus maistanut. Joo. Mä jotenkin tunnistin tämän nimen. Ja Joo, se on oikein savunen. viskiä tutuille, tuskia. Niin. Ei kyllä kauhean. Kiitos kaikille sieltä synttäritoivotuksista. Oliko Nikola joku peli tai Ossin Lefarkesta joku peli, mitä haluttiin sitten äänestää listalle? Joni ja Jouni. Tätä nyt ykkösellä Ei, tätä ei ykkösellä vedä. Tää on muuten Jo haistappa sitä oikein. helkkari On hyvä. tosi savunen. Kiitoksia. Joo, erittäin savusta, kyllä. Very smoky, very smoky. Ai että tää on tämmönen, että polttaa oikein huulia. Tarvii ottaa lisää Amiga-juomaa ihan kohta. Vihreätä Amiga-juomaa. Noniin. Hyvä. Peli on Fire Down Below. Se pistetään nimenomaan Fire Down Below. Tietysti se on ehkä Steven Seagal-elokuva, mutta hei, kuule, tässä chatissa raha puhuu. Näin Raha puhuu. Se on kyllä aina hieno. Tässä se on, meneekö se ykköseksi, eli Fire Down Below. Ossi Lefarkistolla ei ollut mitään suosikkia. Okei. Mutta kiitos silti supportista. Hei, kirjoitetaan muuten vielä noin nimet ylös tuohon. JK kans. Ja onnea tosiaan vielä JKlle. Otetaan JK. No otetaan hyvää JK. Mitäs, onko JKlle onko mitään bileitä tiedossa? Onni Pärnän sanoo, se on moro. No moro. Moro. No niin, JK-nimi ja Niko 75. Porukka, painakaa sitä like-nappulaa. Niin, Just Tommia, nimenomaan. kuunnelkaa Tommi Ämmää. Just näin kuuluu. Se on 83 tykkäystä, niin kyllä pitää 100 olla ihan justiin. No, teitä on yli 200 siellä. Ainakin pokeriturnauksen. Mieti 225. Niin, mieti, se on niin kuin melkein puolet siihen, mitä Niagarassa on paikkoja. Joo, niin, melkein tai siis tuplat. Niin, siis tuplat siihen. Niin. Kyllä. Kyllä, sitä on yllättävän suosittu kyllä. Että varmaan joskus joku toinen sitten. Ei nyt voi väittää, että kauhean
usein olisi niinku peliaiheisia livejä, että siis edellinen on ollut tosiaan viime keväänä Commodore-homma. Niin, onhan niitä pelikanavia varmaan, mutta meillä tulee aina kuitenkin, tässä on aika vahvasti se meidän oma tämmönen niin kuin, että... Varsinkin kun päästään näihin trash-video-hommiin. Joo, justiin, niin kyllä, se on hauskaa. Niin. Mutta siitä se on kyllä hauska. Mutta siitä puheen ollen, niin mennään tuossa eteenpäin. Mulla on vielä muutama pointti historiikista. Pistetään joku peli muuten pyörimään tähän. Olisiko joku hyvä kato, siinä on toi Chaos Engine. Sieltä joku äänesti Chaos Engine. Joo, tää oli tuttu. Joo, tää oli Soldier of Fortune, oli Super Nintendolla tämä. Ja tää on vähän saman tyylinen kuin Cannon Fodder, mutta ei nyt ihan. No ei nyt ihan, tää on ehkä enemmän tämä action orientoitunut. Oho, Ossi Leffarkista sanotaan, voin Ville lahjoittaa sen Postman Suomi DVD. No siis jos todellakin jos lahjoitat semmoisen tosiaan, se on vaikea löytää. Raskiksi sä oikeasti luopua siitä kyllä. Kato siellä Timo M. Timo M, jumalauta. 10 €. En tiedä Amigasta mitään, mutta Moonstonea olen pelannut emulaattorilla. Laitetaan siis 10 sille. Siinä hienoa Kiitos Timo M. Helvetti sentä. En ole varma, oletko sama Timo M, joka laittoi mulle tuolla Instassa niin Moonstonesta tänään myös. Melko varmasti niin, melko varmaan, niin mä kattelin sen jälkeen tuolta YouTubesta vähän sitä videoa ja totesin, että en ole pelannut itse semmoista peliä. Joo, siis mulle pistetään toi video, mikälainen on Moonstone? No niin, kyllä 10 saa sen pelin pyöriin tohon kyllä. Gameplay. Moonstone Amiga. Se onkin tossa jo. Koska tää ei sano mulle yhtään mitään kyllä kans myöskään. Joo. Ahaa, tää on tämmönen joku taistelupeli. Ei, mutta siinä on niinku, tiedätkö juoni, tää on niinku seikkailupeli varmaan. Okei. No, pyöritetään sitä siinä. Joo. Mutta Timo M, sieltä rinka. Ja Richard Pappen, joko sulla on siellä otapas jotain hyvää viskiä, niin skoolataan tässä nyt mun synttäreiden kunniaksi. Eikös nyt ystävät voi skoolata? Eiks niin, Ville? Niin just. Se on just niin kuin mä sanon? Se on juuri niin kuin sanot, Matti. Eli Aatto. Niin, Aatto. Eikö anteeksi, Richard Pappen. Richard Pappen. Onko siellä olla muki kädessä? Niin, otas kerros nyt kun on muki kädessä sitten. Ei ole mikään selitys, että on huono olo. Jos sulla ei ole näin hyvää viskiä kuin mitä täällä Villellä on, niin kuin ei varmaan okka, niin ota sitä talousviskiä vaan, se on niin kuin maistuu sulle. Mutta pääasia, että jotain otetaan kyllä ja kurkusta kulautetaan kyllä, alas. Jos vaikka pullollisen vetää. Niin, vaikka pullollisenkin joo kyllä. JJ sanoo, että en ole koskaan koskenut Amigaan, mutta siinähän oli paljon parempi grafiikka kuin PC. No, vähän riippuu PC:stä, että periaatteessa niin Amigalla oli pitkään valtikka niin kuin parhaassa kotitietokoneessa, mutta sitten kun alkoi tulee näitä VGA-kortteja silloin joskus 90-luvun alkupuolella, niin pikkuhiljaa PC alkoi vetään kyllä sitten niin kuin voittoa kehiin kyllä. Oi jumalauta, Ghoulie 72! Laitetaan listalle Deluxe Galaga, paras Amigan shareware-peli, yksi harvoja järkeviä syitä hommata Amiga 1200. Okei. Eikö Galaga ollut näitä avaruustämmöisiä räiskintä? Eikö se, mun mielestä Galagahan on niitä hyvin varhaisia arcade-pelejä, mutta ilmeisesti tää on joku siis remastered edition tää sitten, tämä Super Galaga sitten. Että. Mutta se varmaan voisi pistää gameplayn pyöriin tohon, koska niinku 20 Ghoulie ja vielä niinku kanavan ensimmäinen superominaisuus Ghoulie. Mahtavaa, kato silloin tuollainen Commodore-kuvake vielä tossa. Oi, siellä on selvästi on kyllä alan mies. Tai nainen. Tai joku muu. Tai niin, siis sekin on nykyään validi valinta kyllä. Kyllä. Ghoulie 7. Mitähän voisikohan tiedätkö? Super. Eiku Deluxe Galaga. Mä en oo siis mitään muita Amiga-pelejä pelannut kuin Amiga 500 sen. Taikka, no tuliko sitten nyt tonni sitten, kun siinä oli lisämuistin. Niin, siis on eri laite jo. Niin no, joo, ihan varmasti. Mutta Janne S. sanoo viitosella, että laula Happy Birthday to you Neggerinä pienessä Lambert-kännissä. Eikö Schwarzeneggerin Lambert-kännissä? Okei. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Matt. Happy birthday to you. I don't think so.
Joo, kiitos. Ja Shadow Dangerille lisätään 5 sitten, joo, hyvä. No niin, kiitoksia Janne ja jälleen. Dancer, ei danger. Mä oon näköjään Toxic Dangerissa. Sä oot kyllä ihan toxic danger. Ota vihreätä Amiga-juoma. Mä pistän vihreä Amiga-juomaa täällä. Pistetään kuule, katsotaan mikä toi Deluxe. Joo, pistä. Mutta tää Moonstone on ilmeisesti tämmönen seikkailupeli, missä mennään kartalla. Joo, ja kyllä. saavutaan sit paikkaan. Joo, Deluxe Galaga. Amiga. Tää on varmaan sika hyvä. Mä tykkään siitä YouTubesta löytää About pelin kun peli. Niin on, löytyy se on kyllä niinku, hyvä palvelu. Niin, siis sellaista niinku... Mieti kuinka vaikeita taas ollut ennen. Joo, ei mitään toivoa. Mutta just tämmöstä mä muistelin, Joo. että mä oon varmaan sitä tavallista Galagaa pelannut. Joo, siis se oli se arcade-peli, se... No just tämmönen. Mutta Amigallahan oli näitä arcade Joo. niinku porttauksia. Paljon arcade-portteja. Tossa Richard Papen sanoi, että ei ole eikä tule. Ihme nynny. Kiitos tästä Amiga-illasta, nämä on huippuhienoja. Ei, Kiitos, kiitoksia ei sinne mitään. Marko Ruokankaalle. Kiitos kaikille, jotka katselette. Onko Marko Ruokangas sukua kitarantekijä Ruokankaalle? Ja siis ei meillä ole läheskään vielä lopussa. Että... Joo, olikos mulla vielä siitä historiasta sitten mitään mainittavaa sitten puhuttiin hinnoista ja Amigasta Mä itse asiassa en löytänyt mitään tarkkaa lukua siihen, paljonko Suomessa myytiin Amigaa. Itse asiassa mä en löytänyt mitään lukua siihen, mutta Joo. kyllä sitä varmasti paljon on, koska niin kun, siis niitäkin, ketä mä tunsin, niin monella oli Amiga kyllä silloin killinen. Ei nyt niin monella kuin oli Kuusnepa, mutta kuitenkin. Joo. Mutta sitten hei, näistä kun oli aikaisemmin puhetta näistä CD-hommista, niin okei, ensinnäkin Amiga 3000 laukastiin 90. Ja siinä ilmeisesti oli siis sitten niin kuin uudistettu näytön ohjaaja, joku parempi grafiikka siinä sitten ja näin. Mutta mun ymmärtääkseni tämä ei ole mikään pelikone, vaan niin kuin siis näitä enemmän ammattikäyttöön sitten suunniteltu. Sitten semmonen kuin CD-TV. Kuka katsomassa muistaa semmoisen kuin CD-TV? Elikkä muistatko semmoinen kuin Philipsin CDI? Siis semmoinen niin kuin, periaatteessa se oli video-CD-soiti. Joo. Ja siis se oli ennen kuin DVD tuli. Joo. Niin sä pystyt kattoon sillä video-CDtä. Mehän tehtiin jotain video-CD. Kyllä. Juhlajätkistä tehtiin video-CD. Joo. Mutta periaatteessa video-CD oli kyllä aika käppäinen formaatti. Niin oli, ja siihen ei paljon mahtunut levyyn. Ei. Siis olikohan se niin, että 40 minuuttia Ihan maksimissaan. niin, yhdelle CDlle. Eli Ja mikä oli kuvan laatu sitten. Niin... Aika paska täytyy sanoa kyllä. Mutta niin kun, siis Philipsillä oli CDI-laite ja sitten Amiga Commodore yritti siis CD-TVllä samaa. Se oli 91 vuonna ja se oli CD-ROM-perusteinen pelikonsoli ja multimedia appliance. Ja siis tämähän on 91, tämä on aika varhainen aika tämmöiselle laitteelle kyllä, että näin. Ja siis tää ei varmaan kenelläkään ei ollut tätä, että tää oli vitun kallis ja siis niinku se, että niinku ei ihmiset varmaan ehkä ollut ihan vielä valmiita tämmöiseen. Niinku. Eikö Skaro joskus pelannut, kun se pelaili paljon, niin sillä oli joku CD-laite, mikä oli just niinku, ne oli ihan vitun kämäsiä ne pelit. Siis aivan älyttömän. Niissä oli paljon videojuttuja, niinku, tiedätkö, välianimaatioita, tavallaan niinku videoita. Mutta sitten ne pelit oli niinku ihan surkeita. Joo, siis semmoisia, missä on niinku semmoinen interaktiivinen, niin. Vähän niinku interaktiivinen leffa niin. Enemmänkin kyllä. Ja CD-illä oli Zelda-peli jo. Ja joo, telkkarissa tuli Game Over-ohjelma. Joo, se se oli muuten hauska se Game Over-ohjelma. Niin siis 90% niinku, se ei ikinä toiminut. Niin aina se oli se, että niinku näppäili puhelimella. Niin. Joo. Mutta kun sinähän se hirveä lagikin, tiedätkö? Niin varmaan, niin. Sä painat nappia, niin se toistuu siinä ohjelmassa ehkä 3 sekuntia myöhemmin. Se, että niin, ja myöskin se, tiedätkö, kun sä katot TVtä, niin se lähetyskin on vähän laginen, että siis se on varmaan täysin mahdotonta painaa se. Mutta se oli hauskoja formaatteja. Mutta se oli kaikille sama, niin kuin yhtä epäreilu peli. Mutta tämä CD-TVn jatkaja oli sitten vuonna 1993 oli Amiga CD32.
se oli sitten enemmänkin semmonen vähän niin kuin pelikonsolin näköinen. Siis toi CD-TV oli vähän niin kuin videonauhurin näköinen, mutta se oli semmonen niin kuin pelikonsolin näköinen. Ja siis ihan yhtä floppi oli tämä. Se oli 32-bittinen CD-ROM pelikonsoli, mutta ilmeisesti helvetin vaikea ohjelmoida. Ja siis ihan paskoja pelejä oli se. Jos haluatte nähdä sitä lisää, niin AVGN esimerkiksi on tehnyt sen CD32-jakson, että voitte kuvitella, että siis periaatteessa ne pelit ei ole mitään muuta kuin siis Amigan pelejä, mihin on vaan niinku CD-musiikkia pistetty, että ei juuri mitään muuta kyllä. Sitten tää alkoikin oleen sitten näitä Amigan Commodoren viimeisiä aikoja sitten, että tässä oli niinku tietysti, kaksi aika epäonnistunutta lanseerausta. Näin jälkiviisana voisi sanoa, että olisi kannattanut pysyä suutarin vaan lestissä. Ei lähteä näihin pelikonsolihommiin. Eli CD-TV ja sitten CD32. Niin... Mutta toisaalta sitten taas PC tuli rinnalta ohi, että piti... Ehkä ne näki, että me ei pystytä PClle kilpailemaan. Voi olla, että siinä oli semmoinen, että oltiin vähän niin kuin näkee, tiiäksä, että niin kuin merkit on ilmassa, että pitää vaihtaa alaa. Näin, mutta se ei nyt onnistunut sitten ja Commodore haki sitten konkurssiin sitten silloin joskus 90-luvun alussa sitten. Mutta kuitenkin Amiga ja Kuusnepa elävät vielä legendaansa sitten kyllä joo. Ja mitäs mun piti sanoa toi. Sittenhän myöhemmin Commodore on palannut, eli on tehty se Amiga ja C64 niitä minikonsoleita. Joo, niin taitaa oli joo. Ja muistatko meillä oli tässä ensimmäisiä DVD:täkin, mitä me poltettiin, niin ne oli Commodore-merkkisiä. Siis se oli samanlainen logo ja kaikki. Niin. Että niinku, mä en tiedä missä siinä on kyse, mutta niinku kuitenkin. Joku ostanut sen tuotemerkin. Niin. Mutta mä taisin aikaisemmin sanoa, niin 4,85 miljoonaa yksikköä myytiin Amigaa. Ja varmasti suurin osa niistä on näitä Amiga 500-sia kyllä. Joo. Kyllä. Ja tehtiin, siis tällä on iso merkitys varsinkin noissa musiikkipiireissä ja noissa videopiireissä kanssa niinku Babylon 5 varmaan se ehkä se tunnetuin esimerkki siitä, että tehtiin ne efektit. Joo. Sitten mulla on tässä vähän Laita Ville kyselychatti, että lahjoitaanko Postman, sanoo Ossi Leffarkin. No okei, pistetään. Okei. Selvä. Ootas nyt, se oli toi vaan, se on toi kysely. Postman, se on kyllä hyvä film. Se on vielä DVD. Joo. Okay. Tulevaisuuden sanansaattaja. Nyt on kysely. Mämmit naamalle sanota PC-modulaarisuus osoittautuu voittavaksi konseptiksi. Kyllä. Niin. Kyllä. Joo, se on vähän, no periaatteessa niin Applellahan on sama juttu, että se on periaatteessa saman katon alla kaikki, niin ne kaikki usat valmistetaan siellä. Ei, mutta siis sehän on just eri juttu. PC:llä kaikki eri valmistajat voi valmistaa omia juttuja, mikä on vain yhteen sopivia. Siis tarkoitan sitä, että niin vähän niin sama mikä nykyään on, niin siis Amiga oli vähän sama kuin Apple nyt. Tiedätkö, että se on niin üks mikro. Niin, mutta joo, että PC ajoi ohi, koska sillä oli parempi konsepti. Niin. Ja sen kanssa on vaikea kilpailla, koska sulla oli niinku osavalmistajia niinku ihan loputon määrä. Niinpä. Apple vaan markkinoi sen niin hyvin, että en keksi mitään muuta syytä, että miksi joku käyttää sitä. Niin, sä et oikein välitä. Ei. No en mäkään kyllä oikeastaan, kyllä se on PC, se on oikein. Kyllä niin oikein meininki. Joo, hei, jos tulee toka leffa-arvonta ja sitten on taas pokeriturnaus sitten, niin kuin 167. Mutta hei, puhutaan sitten, mitä tää Bad Boy sisältää täällä. Että täällähän on helvetin suosittu sisällä tää Motorola 68000 mikroprosessori. Ja ymmärtääkseni tää oli hyvin suosittu niin kuin monessakin laitteessa. Esimerkiksi Sega Mega Drivessa on tää ja Atari ST:ssä on tää samanlainen microchip. Ja myös näissä raha-automaattiyhdistyksen pokereissa on täsmälleen samanlainen microchip sisällä kyllä, joo.
Mutta se ei ollut siis Amiga-rautaa, vaan niinku se oli ihan suoraan koodattu. Ja nyt kun sä pidät sitä siinä kädessä, sä voit kertoa, että se myös painaa aika paljon. Kyllä tää on ihan mukavan painoinen. Siis tää on ihan kunnon... Siis jos tällä löisi päähän, niin tää sattuisi. Joo. Pää menisi rikki eikä se kone. Niin, joo. Ja siis se on niinku siis tuolla Olli-Pekka Juusolla sanotaan, että se on saksalaisvalmisteinen prosessori kyllä. Joo. Mutta tässä oli sen prosessorin lisäksi, kuten aikaisemmin puhuttiin, siellä joku sanoikin, että Atarilla se sama prosessori pyöri isommalla kellotaajolla, mikä tekee sitä tehokkaamman, niin tässä oli etuna se, että tässä oli tämmöisiä erilaisia chipsettejä, custom, mä en oikein tiedä mitä nämä tarkoittaa, mutta niin kuin, Sprite chips ja sitten Blitter, Preemptive Multitasking Operation System called Amiga OS. Eli joku tämmönen chipset oli niin kuin grafiikkaa ja ääntä pitämässä. Ja äänestä puheen ollen, niin tässä oli 4-kanavainen Paula äänipiiri, joka oli PCM-ääntä. Ja 2 vasenta kaiutinta ja 2 oikeita kaiutinta. Elikkä tavallaan surround ääni on ollut tässä laitteessa kyllä. Ja tosiaan jonkin verran tää pystyi käsittelemään myös vektorigrafiikkaa, mutta ilmeisesti Atari ST oli siinä vähän parempi. Ja tosiaan tässä on tää laajennusportti täällä perseessä kiinni, eli siihen saa sen lisämuistiin sitten. Mä hakeen tuolta jotain, niin avataan se. Avataan se, näytetäänpäs mikä tää on tää. Nähdään se sulanut patteri siellä. Niin, näytetään se. Niko kysyt, onko Cats Match Marvel-miehiä, kun on hieno paikka. No, mä muksujen kanssa niitä jotain Marveleita kyllä kattelun, mutta en voi kyllä kutsua itseäni Marvel-miehiksi. Älä selitä. Oo, kato. Noniin, lähtikö se? Joo. Näytäs mitä siellä on. Täällä on tämmönen iso moduli. Joo. Ja se lähtee täältä irti tälleen. Ei näy. Näytä korkeammin. No kyllä se näkyy. Kato. Tää on se lisämuistikortti. Okei. Ja tää oli 512 kilotavua. Joo. Täällä on aika paljon pölyä. Mieti, tän kokoinen on 512 kilotavua. Niin kun nykyään puhutaan muistista, niin puhutaan niin se on niin 4 teraa ton kokoneen kovalle. Niin. Mutta joo, tältä se näyttää se lisämuisti sitten. Come on, this one chip over here. Ja miettii, että mä luultavasti pistin tän tänne, koskin tähän korttiin edellisen kerran joskus vuonna 1994 tai jotain. Että niin kuin sä ostit. Kun mä tän jostain niin kuin hankin. Että muistatko yhtään, mistä sä ostit sen? Ei oo mitään muistikuvaa. Mä tänään soittelin isällekin tossa ja kysyin, että onko sillä mitään muistikuvaa, mistä me tää kone hankittiin. Kun meillä harvemmin niin kuin mitään uutena ostettiin, mutta ei se kyllä oikein muistanut. Sanoitko sä joskus, että olisi voittanut jostain pokerikisasta? Mun mielestä niinku jotain, joku Kuusnepan se voitti niinku korttipöydästä. En tiedä, menettikö joku toinen isä sitten lastensa koneen, niinku pisti panokseksi tai jotain. En mä tiedä. Saanko mä tän enää takaisin tuonne? Niin se on siinä on joku tommonen pin-liitin. Niin. Joo. Joo, okei. Aceman sanoi, että se oli ostanut lisämuistia Porissa Mikropasilta. Tuliko Aceman asioitua Mikropasilla usein? Mikropasi. Se on vähän kuin Turbo T. Turbo T, Mikropasi. Mulla oli pakko ostaa 0,5 megan lisämuisti Amigaan, koska Monkey Island 1 ei toiminut ilman sitä. Joo. No, pitäisikö meidän alkaa puhumaan näistä ihan tästä omakohtaisista? Joo, me voitais. Omakohtaisista Amiga-kokemuksista. Mulla on tässä aika paljon muistiinpanoja näistä teknisistä yksityiskohdista, mutta ei nämä oikein tarkoita mulle mitään. Niin kuin siis se, että me ollaan puhuttu jo tästä, sivuttu tätä, että se oli tosi niin kuin kätevä laite niin kuin videoeditointi ja äänihommissa, musiikkihommissa, mutta niin kuin nämä on käsitelty jo
Mutta niin kuin nyt me voidaan siirtyä siihen, että niin kuin, mitä se niin kuin meille merkitsee sitten. Ja mä voisin vaikka aloittaa siis siitä, että siis meillä ei ollut Amigaa, että siis mun ainoat kokemukset Amigasta oikeastaan on, niin siis mitä teillä pelattiin ja ehkä Irrillä. Niin ja Irrillä, siis mä unohdin ton, että Irrillä oli kanssa sitten, mutta joo. Ja sitten jollain siis meidän luokkalaisella kanssa oli Amiga. Se on melkein varma siitä, että oli. Siis sä puhuit Jannesta, niin mun mielestä sillä oli 6 nepa kyllä. Mun mielestä me pelattiin 6 nepaa siellä. Mut silloin oli siihen niinku semmonen rattiohjaaja. Vai olisiko se ollut Amiga sit, kun silloin oli se rattiohjaaja, sen mä muistan. Se oli ainoa, kella me pelattiin jotain autopeliä. Mun mielestä oliko semmoista 6 nepaa? Mulla on kyllä jotenkin semmoinen mielikuva, että se olisi ollut kyllä Amiga, mutta voi olla, että se olikin, joo. Mutta näistä on vitu 30 vuotta enemmän, niin, niin ei voi tarkkaa musiikkia. JJ sanota loukun musiikki, ne Atlantiksen kosteistokopiot. Oikealla jäljellä oot, mutta se ei ole loukun musiikki, vaan niin se oli viimeisen humalaisten lopussa. Viimeiset. Ei kun oli se, hetken on. Ei se on loukussa, ei siis viimeisissä humalaisen niin. Joo, siis ne on tehty Amigalla, on kyllä joo. Mutta ne ei ole lopputeksteissä musiikki. Niin lopputekstissä on se oli jostain pornofilmistä, eikö se ollut se Joo, mutta siis periaatteessa mulla ei ole niinku semmoisia oikein siis niinku henkilökohtaisia siis omistussuhdetta ole siinä, mutta niin kuin sanoin aikaisemmin tossa, niin siis mä monesti pelasin niinku siis näitä Amigan pelejä sitten Super Nintendolla ja näistä ainakin voin mainita tämän siis sen Dungeon Masterin, Another Worldin, Prince of Persian, Chaos Enginen, eli Soldier Fortune, mikä se sitten olikaan, Populous, Drakhen oli hyvä, se oli kummallinen peli. Olikohan varmasti jotain muitakin kyllä, mutta ei niin sanotusti siis silleen, että monesti ne oli ehkä huono tai erilaisia. Usein se oli ehkä huonompia, tiedätkö, kun se ei oikein taivu. Mutta esimerkiksi niin SimCity. Esimerkiksi SimCity voisi ehkä argumentoida, että se on ehkä niin kuin parempi. Kyllä me pelattiin aika paljon sitä sun Super Nintendo. Niin. Se on ehkä jopa parempi Super Nintendo, koska se on ehkä enemmän pelillistetty se versio siinä. Ja ehkä niin kuin, helpompi käyttää, sillain, niin kuin, ettei tarvitse niin kuin, jokaista mikromanagoida, mitä siinä on kyllä noin. Eikä pojat mennyt pornoa katsoa. Ei olla ikinä katsottu. Mutta siinä about mun niin kuin noin henkilökohtaisesti, mutta sitten päästään siihen, siihen. Joo, siis meillä oli tosiaan jostain, se tuli meille ja sitten pelejä mä en edes muista, siis jostain niitä aina kopioitiin, plus sitten mä ostelin niitä pelilehtiä. Me käytiin siellä, mikä se oli siinä asemaa vastapäätä, se mistä löytyi niitä Fangoria-lehtiäkin ja se Kukunori. Joo, sieltä löytyi. Ei, mutta siellä oli niitä lehtiä. Niitä Amiga-lehtiä. Mun mielestä niitä löytyi sieltä. Ja olihan niitä jossain Anttiloissakin sitten niinku, jossain vaiheessa ainakin niitä pelilehtiä. Niin se oli joku disketti aina mukana, niin kyllä mä mulla oli niitä aika paljon. Ja sitten jossain kohtaa tuli justiin niinku Deluxe Paintti 3, se oli mulle tosi niinku semmoinen, että et oikeesti nyt voi niinku tehdä. Mua on aina niinku ollut jonkunnäköinen niinku semmoinen luovuuden poltto, että on pakko tehdä niinku jotain niinku koittaa itse tehdä. Niin kuin tää leffajututkin ja musiikkijutut ja kaikki, niin Deluxe Paint 3 oli niinku mun vastaus siihen, että pystyi niinku tekemään kuvia ja animaatioita. Niin. Niitä sitten rupesi harjoittelemaan ja totta kai niinku leffojen alkuteksteihin oli kaikkein niinku hienoa, koska sitä aikaisemminhan me oltiin niinku, sä ensin piirsit niitä paperille. Joo. Sulla oli semmoinen iso kasa jotain pahveja, mitä oliko sä saanut niinku isäpuolen töistä tai jotain, tiedätkö, pahveja? Joo, ne oli aika hyvää pahvia. Niin oli sellaista paksumpaa pahvia. Niihin aina sit niitä säilyttiinkin tosi kauan siellä, sulla vanhojen leffojen noita. Olisi kyllä hauskaa, jos niitä olisi tallessa jossain. Joo, ei taida olla.
Niin. Mutta kuitenkin ne oli, aikaisemmin oli kuvattu ihan niin kuin vaan Joo, siis paperille ja sitä oli kuvattu. Niin. Niin Mutta nyt pystyy sitä tekemään niinku. Joo. Eli se oli se ensimmäinen animaatio, mitä sä teit, niin se oli Hervanan teurastaja. Hervanan teurastajia, joo. Niin. Ja siitä eteenpäin niin kuin aina kovat kakkoseen asti varmaan. Että sen jälkeen varmaan sit siirryttiin. Joo. Sen jälkeen varmaan alettiin pikkuhiljaa siirtyä näihin tietokoneisiin. Niin non-lineaariseen. Loukkuhan oli eka, mikä me leikattiin niin kuin PC:llä. Itse asiassa se ei tää ollut eka, sehän myöhästyi paljon, koska meidän piti tehdä se, mutta sitten se ei ollut yhtään niinku toimiva ratkaisu, että mentäisiin sinne videopajalle editoimaan sitä. Mutta mä muistan, että sun kone kaatuili koko ajan. Blue screenia tuli kyllä aika usein. Mutta se johtui siitä, että siis kun oli aika noviisi vielä näissä PC-jutuissa, siis olisi pitänyt päivittää ajurit. Ajurien päivitys, se niinku ratkaisi tämän ongelman täysin. Niinku. Mutta vittu se vitutti kyllä. Joo, ja tässä mikä pyörii nyt, niin siellä toi Karpov sanoi, että tämmönen demo, ja siis tää on Amiga-grafiikka, tää on kyllä, siis täytyy sanoa, on kyllä aika niinku helvetin hyvää grafiikkaa kyllä, ja yleensä näissä on hyvät musiikit. Tää on tämmönen house-musiikki. Joo. Noniin, erottinen taas. Ja siellä jollain housut kostuu jo. Kyllä. Tää oli eroottinen viskinjuontitanssi. Oli kyllä. Siis onks tää teidän tekemä Karpov SCX? Herra Jumala. On kyllä hienon näköistä. Mutta tässä hyvin kiteytyy niinku se, että mitä tällä voidaan tehdä tällä Amigalla, siis niinku audiovisuaalisesti kyllä. Että mä en nyt yhtäkkiä tiedä, että miten tämmöistä edes lähtisi tekemään kyllä. Että... Joo. Bokserit märkänä on siinä. Joo, mutta joo. Pitäisikö meidän katsoa niitä sitten, mitä me ollaan tehty? Joo, pitäisikö... siis Pitäisikö... Mä tein semmoisen koosteen, missä on meidän leffoista niitä alkuanimaatioita ja alkutekstejä ja jotain tämmösiä. Niin koostin, siinä on semmoinen noin 4 minuutin kooste, niin voit pistää sen pyöriin ja laita toi pois tuolta, niin se ei musiikki sois sieltä. No niin, toi oli hieno. Mutta tosiaan joo, tässä on niinku, nää ei ole ehkä ihan niin näyttäviä kuin ihan ensimmäinen. Joo, toi oli ihan ensimmäinen. Ja mun mielestä toi taisi olla semmoinen, me tarvitaan uusi nimi, kun se oli ainoa missä on HVH, Home Video. Joo. Andres. Ja sit tosiaan... Kävi poliisista päivää. Oot pidätetty, heitä se asemaan. Voi vittu! Joo, sinä ei tule nyt järjestyksessä tässä. Mä en tiedä kuinka hyvin se kuuluu täällä. Me ei kuulla tätä. Sä et oo pistänyt sitä monitoria. En oo pistänyt monitoreita. No, ei tässä nyt... Pääskynen. Tarkoitan, että ne on niin lujalla vai? Helvetin. Okei, joo. Se on sitten hiljemmin. Mä pistin. Kato, kun meillä ei oo monitoreita täällä, niin ei tajuttu. No, ei oo enää. Joo. Sori, onko ne hyvä? Kova. Jää. Kova. No kyllä hyvä mun mielestä leffa. Joo. Muistatko mikä oli alkuperäinen Kovat jätkä? Sen kässärin työn. Kuoleman keikka. Ai jaa.
Mutta siis ovat jätkä on huomattavasti parempi. Kuoleman keili. Se on niin geneerinen. Joo. Tää oli tehdä mainosta. Joo, ja siis mä tykkään tästä siis tästä kuvan laadusta. Se on niin huono se laatu. Ne. Mutta joo, toi tosiaan niin... Se miten me tehtiin näitä, niin siis meillä ei suinkaan ollut semmoista niin kuin editti-juttua käytössä, että me oltais suoraan niin kuin, tiedätkö, jotenkin niin kuin Amigan kautta kierrätetty tätä kuvaa. Mutta niin on, kannattaako meidän odottaa, että toi video loppuu, jos ei sieltä kuulu mitään? Niin... Ei, kyllä sitä kuuluu. Ei, mutta ei meidän ääntä. Ei, kuuluu. Siis se oli vaan luja, se oli kato ihan nupit kaakossa tuossa äsken. Niin, siis, ja tää oli kans hieno, missä oli oikein tuossa veressä oli sitten niinku... Vittu kuolee! Niin olis toi, missä se pää räjähti, oli toi veriraha. Tää oli joo, toi on ehkä siistiä kyllä. Film by Trash Video Team. Antilla oli kuviskutonen joo, niinku Hermanna Huntis. Starring Tommy Irs. Ville Lä. Barry Prim. Advent Bang. Ei ole ihan järjestyksessä kyllä. Ei ookaan. Mä otin vaan tiedätkö kaikki mitä mä löysin. Rami Yrt ja S. Spurm. Tyro. Joo, tää oli myrkkymiehistä oli tämä. Hyvä ettei mukulla herännyt. Volumet oli niin kova. Mutta siis ei tässä nyt sen kummempaa, että niin tää kauhujen kämppä, joo, tämähän oli hieno. Joo. Se on vähän tämmönen mykkä. Siinä oli eri fontti. Joo, tää oli mykkäelokuva. Mutta niinku siis tää oli iso harppaus kyllä eteenpäin, että sai vähän ammattia. Semmosia on tehty. Sitten tietysti sitä musiikkia erikseen on sitten, mutta niinku, no, niitä on niin paljon erilaisia, että ja siis eikö juhlajätkät? Eikö sekin ole se alkuperäinen? Alkuperäisen juhlajätkiin ne musiikki ja se tunnaribiisikin taisi olla Amigalla tehty. Niin siis se Season 1. Ei kun siis toi protojakso. Joo, protojaksojen tunnari. Joo, se on Amiga-musiikkia kyllä kans. Joo, hyvin muistettu. Se on kyllä ehkä merkittävin. Plus sitten ne kaikki välisoitot. Joo. Tiedätkö? Joo. Ja nehän oli siis, mä oon aikaisemminkin sanonut, että ne on aika lailla NYPD Bluesta otettu vaikutteita niihin. Niin. Joo. Koska NYPD Blue on yksi mun lempparisarjoja ollut. Joo, kyllä mä sanon sitä siis se on ihan yhtä hyvä kyllä. On vähintään, ellei parempikin on, kyllä, on. Joo. Mutta siinä oli vähän niinku tää niinku pähkinänkuoressa se, mutta niinku tietysti ehkä se kiinnostavin asia nyt mitä mennään käymään sitten, niin ei ne pelit sitten tosiaan. Useat näistä on mainittukin tässä lähetyksessä sitten. Joo, tosi paljon. Ja siis hirveä määrä semmosia, mitä ei tullut edes mieleen, nimenomaan, koska tiedettiin, että näin käy. Niin, siis se oli, ja siis erittäin tärkeitä oli just nämä yleisön suosikit kyllä tässä, tai siis nämä superchat-äänestykset, koska niinku niistä muistaa näitä juttuja. Niinku, monet on semmosia, että okei, en mä tiedä. Mutta joo, mun mielestä tää oli mun ensimmäinen valinta. Siis tämän muistan hyvin lämpimästi tämän pelin, tämän Floodin. Joo, totta. Tää oli kyllä jännä. Eli tässä ollaan tää tämmönen joku, en mä tiedä, joku tämmönen mato, vähän niinku Earthworm Jim. Ja sit tässä oli mun mielestä erikoisuutena tässä pelissä, että sillä on ihan sikana aseita. Siis niinku, tässä pystyy heittämään niitä granaatteja niinku loputtomasti. Joo, niin ja sit se oli hauska se efekti, kun niitä räjähteli niinku. Niitä heitti tälläin. Protojaksojen tunnari on 5/5. Joo, nyt se kylvää noita tuonne. Joo, siis nää räjähdysefektit oli jotenkin hirveän tyydyttäviä tässä pelissä kyllä. Joo. Mutta tätä pelattiin siellä teillä. Pelattiin tosi paljon, joo. Monesti muistan tän kyllä. Ja mä en sitten periaatteessa en osaa tämän pelin tekijöistä sanoa yhtään mitään. Joo, ei varmaan mistään peleistä oikein osaa sanoa. Onko siellä katsomassa ketään, joka
pelas aikanaan tätä Fluidia. Aika paljon on alienin designia tossakin on vähän Monsterissa kyllä. On vähän jo. Aceman sanoi, että Bullfrogin peli. Eikös Bullfrog ollut ranskalainen leffafirma kyllä? Aceman sanoi, että sama kuin Populauksen tekemä firma kyllä. Marko Ruokangas sanoi, että Flood oli kiinnostava, mutta ei koskaan tullut kunnolla pelattua sitä. Okei. Mutta hei, Populauksesta puheen ollen, siis tää oli hyvin tämmönen kryptinen, mystinen peli kyllä tää. Joo, mä pistän nyt Populauksen, eli tää on siis Bullfrog Production ja Electronic Artsin julkaisema peli 89 vuodelta. Whoops! Sun pitää laulaa kuselle taas. Kuselle taas, mä tulin, kuselle taas. Tää on itse asiassa eka kerta. Niin. Kuselle menin, eka kertaa, kuselle menin. Tässä pelissä sä oot niinku jumala tässä, ja sitten sun pitää tasoittaa, lähinnä tää peli pelataan sillä lailla, että sä tasotat noita maita ja teet niinku järven päälle maata, että nämä sun kansalaiset pystyy rakentamaan niinku isompia ja parempia kaupunkeja ja lisääntyy. Sitten, mitä enemmän sulla on niinku kansalaisia, sen enemmän sä saat energiaa, jolloin pystyy käynnistämään noita erilaisia katastrofeja sitten. Tää oli kyllä sadistinen peli. Joo, esimerkiksi maanjäristys oli yksi ja sitten oli, niin se ritari oli yksi, että sieltä tulee se hullu ritari, joo, mikä lähtee tappaa kaikki. Mutta se idea on tässä, täällä on kartalla on 2 eri klaania, niin sun pitää periaatteessa voittaa se toinen siinä. Ja se tosiaan se ritari, sä luot ritarin tässä vaiheessa, se lähtee sinne ja toiselle puolelle tappaa niin monta ihmistä kuin kerkee vaan tappaa. Mutta siis ihan mielenkiintoinen tää siis pelimekaniikka ja myöskin tää grafiikka aika omintakeinen kyllä tässä. Enkä muista pelanneeni tämmöstä peliä koskaan sen jälkeen. Niin just. Mutta tätä ei ole kyllä kopioitu. Se on muuten ihme juttu. Mun mielestä tää voisi toimia tosi hyvin jollain tabletilla. Joo, ja siis ihan puhelinpelinä. Niin, ei tää vaadi siis kun tuolla on pieni ruutu mikä näkyy. En tiedä onko joku puhelinversio tässä, Android-versio tehty tästä. Joku varmaan tietää, jos on. Mutta tää oli vähän sama, mun mielestä mä ainakin päässäni ajoitan tän about samoihin huitteille kuin SimCityn. Joo. Että varmaan SimCity oli ensin, mutta tää tuntuu jotenkin luontevalta NS-jatko-osalta, vaikka ei nää nyt tekijöiden sen puolesta varmaan sukulaispelejä ollutkaan kyllä. Mutta siis tätä tuli pelattua siellä teillä ja sitten myös höylin kyllä tätä pelattiin Super Nintendolla. Mennään vähän eteenpäin tässä aikana, jos siellä tulee niitä hättyä sitten, missä noi tappelee noi äijät. Mulla ei mitään tietoa, onko tässä semmoista kohtaa, mutta tältä se näyttää, kun sulla on kansalaisia tuolla. Mitäs täällä on puhuttu? Civilizationia. Populous oli klassikko, näytti niin upealta. Kakkosessa oli. Mä en muista kyllä Populous 2. Mitä siinä oli eroa sitten ykkösen? Populousta perättiin aikanaan 2 Amiga-modeemilla. Joo. Hei, toi tuli mieleen, piti sanoa tuossa että Amigallahan oli myös siis modeemi. Internet-mahdollisuus. Siellä oli ihan sisäänrakennettu TCP, toi hanskausjuttu, että sitä pystyi tekemään sitä kyllä, mutta ei sulla semmoista ollut. Ei meille ei ollut mitään. Eikä siis siihen aikaan, kun tätä nyt aktiivista Amiga-aikaa, niin ei internetti, ei se ollut mikään juttu vielä siinä. Nyt mä otan vihreätä Amiga-juomaa. Joo, se on hyvä. Hei, otas mä äkkiä lisää. Mä otin, mulla on täys lasi tossa, sä oot vaan. Huikalla hetulla. Kiffet nopeeta lärvi. Sano Tomi I. Teemu Nieminen sanoo, että Populous 2 oli paljon monipuolisemmat työkalut tehdä todellista tuhoa toisesta osalta. Okei, hei, toi kuulostaa tosi hyvältä. Oliko Double Dragonkin Amigalla? Meillä ei siis ollut. Mä en muista. Ja siis toikin Jari Korhonen sanoo, että Streets of Rage oli Amigalla. Mutta mikä se oli se yksi, missä oli se Jasonimaski äijä? Siis sä tarkoitat siis se on Splatterhouse. Splatterhouse, okei. Mutta siis varmaan se oli Amigallekin, mutta siis se
varmaan, siis se oli arcade-peli ja sitten... Niin se oli mun mielestä kans joku tämmönen, tiedätkö, Sarevare, tiedätkö, siinä oli yksi kenttä tai jotain, mutta se oli hauska, kun siinä oli hirveästi verta. Jotenkin suolet valuu lattialle, kun sä vedit vattan auki tai jotain. Hei, muuten nyt kun tässä aiheessa ollaan, niin tietääkö joku katsomosta semmosen demon? Mitä? Silloin me... Okei, hei, näytetään se. Se on tuossa dokkien alussa. Muistatko tän? Katos nyt. Eli meillä on elokuva Dokkie Trash Video, jossa Tommy E pelaa tämmöstä peliä. Pisti Trash Video Finland. Niin. Tai tää ei ollut oikeastaan peli, tää oli demo. Niin. Kato, tässä on Dokki. Joo. Kuulostaa vähän Alien 3 tää musiikki. No sitten se varmaan on ripattu. Nää oli näitä hienoja mun tekemiä näitä. Miksi sitä voinut edes kuvata sillä tavalla, että asettaa jokin pöydän sen? Ei se ollut, se oli Savage. Savage. Okei, katsotaan nyt sen verran nyt kun näytettiin. Tässä on niinku tää... Siellä oli tinttikoira, meidän koira. Niin, kato nyt. Siitä tuli Ei sieltä... Tää oli kyllä yllättävä käänne. Siihen ei tarvita miljoonien dollareiden erikoistehosta. Ei tarvi. Mitä? Varaa! Musta piti tulla piirtäjä. No niin. Ei tullut. Mikä tämmönen? Mä en oo ikinä näyttänyt. Leivän leikkuu vei. Meillä oli tommonen näin. Ja siinä on mä. Tää oli mun huone, siellä on Metallican julisteita. Varaa! Kuunteli Sepultura. Varaa! Pistä... Noniin. Mutta Savage. Tässä on tää alkudemo. Tommy E. Äiti piirtäjä toivoi, Matti ryypäs vaan. Äiti toivoi. Mä mitään käsitä, mistä tämmönen musiikki on tullut tää. Siis tää kuulostaa ihan mies hermallista musiikkia. Niin. Olisiko tää joku... Jotenkin tää niihin Savage. Oi, Toi on sun piirtämiä. Noi on sun piirtämiä. Tsekkaa grafiikka. On kyllä hieno grafiikka. No niin, sitten tässä tulee tää demo. Tomi on aika innoissaan, kun se pelaa. Mutta se ei oo peli vaan, siis siinä vaan painettiin nappia, niin noi animaatio tapahtuu. Mutta tietääkö kukaan, mikä tämä on? Joo, mä en muista. Siinä se on. Siellä se on Amiga. Kyllä, sama Amiga. Miksi se voi kuvata vähän... Mikä toi Fraksi on ollut? Olisiko se sen... Niin se firman nimi. Niin, tai se lafka. Tää oli se, missä valu suolettiin. Joo. Se oli sensuroitu peli. Oliko se Homer Simpson, kysyy Richard Papp. Hei, meidän pakko katsoa tää mummu kohtaa. Ai harmi. Teemu Nieminen sanoi, laatu joystick oli näin. Tak 2. Joo. Ja huomattavaa on se, että Tak 2 sopii sekä Amiga... Tai no varmaan siis kaikki samanlaiset portit niin, siinä niin, on. Siis kaikki. Vähän ai. Noniin, Hillevi mummo tulee. Niin näytteleks mä mummo? Joo. Noniin, moro. Vielä muutama nimi, niin saamme vähennettyä televisioväkivaltaa. Mutta se ei miellytä tätä miestä.
Joo, tämmöistä oli meidän lapsuus kyllä niin. Joo. Silloin kun me ei pelattu, niin me tehtiin tämmöistä. Hei, Pinball Dreams. Sehän oli Joo, mahtava peli. sitä pelattiin. Mummu pisti turpaan. Ja Pinball Wizard. Joo, aivan. Molemmat on kyllä tuttuja. Terveitä nuoria miehiä, sanoo Tutipuntti. Joo, kyllä. Coming. Mummo Mats saa köniin. Joo, näin on. Hei, oliks tuo Die Hardin juliste? Taisi olla jo. Noniin, katsotaan vielä tää kun... Mä tykkään. Herttasen mummun nää muistiinpäin. Pitää höpistä itsekin. Niin. Hei, mitähän tää oikein on? Morjes. Ja repee tossakin. Niin avaa oven, niin oli heti repeäminen. Mis? Ja siis niinku, minkä takia pitää kuvata kaukaa ja zoomata? Siis kamera heiluu vitusti enemmän ja sit ääni ei kuulu. Tää on ehkä paskin näyttelysuoda. Sustiudat! Tää ottaa kyllä tosi kuulisti tää juttu. Coming. Come. Mitä sä et olla puukolla? Ja kato, Turtlesin juliste Niin on. kans tossa. Eiks täällä oo Hannu? Tää oli Hannun huone, joo. Kato nyt. Kaikki kääs. Joo. Oi. Siitä tuli yhtäkkiä tämmönen niinku nauttiva tappaja. Joo, se vastusti väkivaltaa, mutta sitten se kyllä... Ilman satana. Vaikka se oli hilleviä. Niin, siinä oli. Vitun punkkari. Tässä on selvästi tämmöstä niinku yhteiskuntakritiikkiä. Tai onko toi Irri kääntää? Mikä filmi siltä jäi? Niin miksi sulla oli... Tätä. Joo. Vähän on nyt laimeeta kyllä mehua. Ja sitäpä mulla on joku tommonen... Niin paperi tossa, ettei mene paita. Kyllä ihan se taisi kyllä mennä paitaan. Niin, ihan niinku toi auttaisi yhtään mitään, jos sulla on talouspaperi tossa ja sä kurlaat verta. Niinku, ei haluttu niinku sutata paitaa. Niinku, olisiko sitä voinut miettiä vähän aikaisemmin? Niin se loppui tohon. Joo. Okei. Se oli kyllä hyvä elokuva. Niko 75, hienoa viskiä lisää ja ääni Fire Down Below. Fire Down Below. No niin, otetaan pieni, Ei siinä mitään. pieni refill tähän. No niin, pistetään refilliä. Ja Fire Down Below, se on kyllä suosituin Amiga-peli kyllä. Cheers ja cheers Niko. Niko 75, kiitoksia. Onko Nikollakin paljon. viskiä siellä? Me jatketaan nyt Amiga-listaa sitten kyllä. Niin. Jipikka jee, motherfucker. Mennään eteenpäin listassa, eli me oltiin Populous, mutta hei, nyt otetaan tää tärkeä peli meille. Siis tää oli meidän suosikkipeli molempia. Joo, varmaan oli kyllä, joo. Joo, ja tää on semmonen kuin Persian Gulf Inferno. Se oli, oliko se Airola, joka äänesti tätä listalle kyllä? Persian Gulf Inferno vitosella, se on listalla. Ja tässä pelissä sä oot niin joku superagentti. Mikä tässä joku sanoo? Jahmaki vai? Jotain.
Mutta se on Jabati. Niin. Se on Jabati. Mutta tässä sä oot joku tämmönen agentti, mikä menee öljynporauslautalle ja sit sulla on niinku, onko se 60 minuuttia aikaa räjäyttää se, ennen kuin nämä terroristit räjäyttää Lähi-idän öljylähteet. Mä tykkään tästä pelistä siinä, että tässä on tämmönen realistinen asetelma ja muutenkin tää äijän animaatio. Joo, siis toi juoksuanimaatio oli jotain niinku ihan älytöntä, että tämä näyttää ihan oikealta. Ja lisäksi tässä on niinku tosi hyvät nämä äänet, nämä aseiden äänet ja sitten nämä huutoäänet. Ja myös semmonen asia, mikä yleensä unohdetaan hyvissä taistelutoimintapeleissä, niin tässä oli se hieno, ruumiit jää maahan, tiedätkö? Ne pysyy samalla paikalla. Tiedätkö, että okei, mä olin täällä joku, tossa on noin 2 ruumista. Niin. Se on aina ärsyttänyt mua, niin kuin Nintendolla varsinkin aina. Aina kaikki ruumiit häviää sieltä. Mutta joo. Mennään sillä, että kuuluu tulitaistelun ääntä. Mulla on itse asiassa tää peli, voidaan ehkä lopussa oikeesti pelata, niin se on... Hei, nyt ollaan haulikko. Now I have a machine gun. Oliko se niin, että ne ruumiit häviää sit, kun sä kävelet ruudusta pois? Mun mielestä ne jäi, mutta okei, mä voin unohtaakin sen kyllä. Joo, mennään tästä vähän taakse. Noniin, tässä te näette demon tästä niin kuin äänisuunnittelusta ja niin kuin animaatio tää. Tämä on jotenkin hirveän nautinnollista tuossa niin kuin ampua toi, kun se tuntuu niin kuin sellainen ja verta lentää aina. Niin. Jabati! Joo, ja tää ehkä voi olla semmonen peli, mikä ehkä nykyään saattaisi olla niinku, tiiäksä, hieman... Saattaisi vähän niinku kulttuurista vastakkainasettelua niinku. Joo, tää saattaa olla, että tämä ei ole soveliasta nykysisältöä enää, kyllä, että siis nää selvästi nämä terroristit on tämmösiä muslimeja. Niin tää on hyvä, kun tässä... Siis tässä on varmaan 2 erilaista huutoa. Joo. Ne huutaa koko ajan. Niin. Ahdas alibula! Niin. Jabati! Ahdas alibulia! Joo. Ai niin joo, hei, Aceman sanoo, tässä on myös hyvä se pointti se, että siis nämä on realistisia nämä aseet. Spas Franchi, 12 gauge shotgun. Eli siis oikeita aseita kyllä. Ja mä tiedän yhden, joka on ihan innoissaan tästä kyllä. Niin, joo. Tää Helsingin poika. Vai? No siis varmaan sekin, mutta toi siis Kiuruna. Joo, niin, aivan. Jabati! Toilla ääripaja. Ja sitten toi justiin toi haulikon toi... Joo. Tää oli hauska. Ja siis, oliko sulla semmonen versio, missä sai Unlimited Lives tai jotain, niin sillä kun veti, niin ei paljon niinku vaikeuskaan haitannut kyllä. Matti sanoo, että kyllä Deathwish 3 Kuusnepalle on kaikkien aikojen paras toimintapeli. No se on kyllä hyvä. Kyllä oli muuten Kuusnepala Commando Libyakin hyvä. Muistatko se? Joo. Siinähän pistettiin niinku äijä oikein, ja siis niinku naisia ja lapsiakin niinku seinää vasten ja sitten ammuttiin. Joo, se on se bonus round, se missä ammutaan naisia ja lapsia siellä telotusseinällä. Joo. Tämmöisiä pelejä me pelattiin. Niin, nämä oli semmosia, mistä me saatiin inspiraatio. Kysykää, koska näitä on tulossa pleikkarille. Niin, ei varmaan saa ihan äkkiä kyllä pleikkarille. Nintendo Switchille. Niin, ei varmaan. Porttaus Commando oli tulosta. Ei ole tulossa. Nobody sanoo, että se on käsittämätöntä, kun että ihan modernissakin peleissä ne ruumit kato. No siis varmaankin tässä on niin kuin, siis se, että siis säästetään resursseja, että se periaatteessa poistetaan pelikentältä se, kun sillä ei enää tehdä mitään. Niin. Disney Plussa tulee kuulemma toi Commando Libya peli. Okei, no niin, odotellaan sitä sitten. Ryssän kauhu on paras räiskintäpeli, Invataxi on paras autopeli. Kuulostaa hyvältä, Invataxi. Joo. Päästään kohta varmaan autopeleihin sitten. Ja paitsi, että sun tarvii tallentaa missä ne on, mutta sun täytyy aina niin kun käyttää resursseja siihen, niin kun laskee aina siis se, että niin kun se on tossa kohtaa. Että se ei niin kun häviä siitä niin kun mihinkään. Mutta tää oli hyvä peli. Tää oli siis semmonen niinku
semmonen mä en tiedä, pelattiinko me tätä ikinä läpi. Ei mitään muistikuvia. Tiedätkö mikä kuusneva-peli mulle tulee tästä niinku mieleen, vähän tästä, niinku tästä sivustaikuvasta? School Days. Muistatko? Niin. Joo, siis se on tollainen samanlainen portaat ja tollainen niinku kerrokset näkyy. Joo, sivuleikkaus. Siinä oltiin vaan siellä koulussa. Joo, mennään listalla eteenpäin. Seuraavaksi onkin sitten, tästä puhuttiin jo aikaisemmin, mutta tää oli semmonen, mitä pelattiin kans paljon. Eli SimCity Maxis. Joo. Oliko tää sitten vuodelta 86, kun se ensimmäinen versio? Tiesitkö sitä, että tää pelin tekijä, se teki semmoisen helikopteripelin, varmaan muistat sen nimeltä, niin semmonen kuin Ride on Bungeling Bay, mikä pelattiin kuusnepalla. Varmasti säkin pelasit sen. Joo. Mutta kun se teki sitä peliä, niin se huomasi, että se oli paljon hauskempaa niin kun tehdä, kun se oli tehnyt kenttäeditorin siihen. Se huomasi, että se on paljon hauskempaa sillä kenttäeditorin leikki. Sitten se että hei, miten jos mä tekisin semmoisen, missä vaan käytetään tämmöistä, että okei, jos siinä rakennetaan vaikka kaupunkiin. No joo, okei. Mutta niille, jotka ei tiedä, niin SimCity on siis kaupungin rakennussimulaattori. Ja siis tää on oikeastaan aika tämmönen rentouttava peli. Tää oli tosi hyvä peli. Niin. Ja siis tässä saa... Tuntikaupalla meni niin. Joo, tässä menee helposti aikaa ihan helvetisti. Ja siis se on sellainen koukuttava, että sä yrität saada niinku jengiä asuun sun kaupunkiin. Eikä siinä ole niinku väliä grafiikoilla sinänsä, että se toimisi nykyäänkin ihan hyvin. Ja onhan siis, sehän on nykyään Sims, eikö on niinku nimeltään, kun niin siitä on tehty niinku nykyäänkin versioita, niinku, mikä on käytännössä sama peli, mutta vaan niinku nykygrafiikoilla. No on se vähän erilainen peli, mutta siis varmastikin niin se on saman firman tekemä. Ja sitten tässä oli sen lisäksi, että sä voit rakentaa teitä ja noita kortteleita ja junaratoja ja voimalaitoksia, satamia, mitä kaikkea. Niin sen lisäksi tässähän oli mahdollisuus käynnistää näitä katastrofeja. Joo, niin oli. Eli tornaadoja, Godzilla ja mitä kaikkea. Niin on maanjäristyksiä. Ja... Eikö Floodia ollut tässäkin? Oli. Ja se oli hirveä hauskaa kyllä. Ja Nintendolla oli sama portti. Se oli mun mielestä ehkä jopa vielä parempi se Super Nintendo-versio, koska se oli enemmän sellainen pelillistetty versio tästä. Niin. Se oli aina jotenkin, mä en tiedä mikä siinä on, mutta aina se taktiikka on rakentaa ne tollain niin kuin neliöksi ja sitten jättää sinne keskelle. Se oli jotenkin silloin, kun se oli toi puistoalue siellä keskellä. Niin silloin se on arvokkaampaa. Niin. Että jos sä pistät siihen keskellekin sen talon, niin se ei toimi yhtään. Niin kuin. Ja sit pystyi nostamaan veroja. Joo. Sitten kun sä nostat vitusti veroja... Se rupesi porukka muuttaa pois. Niin, porukka muuttaa pois sun kaupungista. Sitten sä poistat sieltä paloasemat ja poliisiasemat. Niin. Joo. Sä ensin aloitat näivettää sitä sillä lailla, että sä nostat veroja vitusti, sitten poistat paloasemia ja poliisilaitoksia, ja sitten sen jälkeen teet sinne sähkökatkoksia. Ja sitten sä pistät hirmumyrskyt ja nää, niinku, vähän niinku, teekö sillä niinku... Joo. Vähän niinku hiekkalinna, ja sit se on niinku yhtä hauskaa hajottaa se sitten niinku kyllä. Hei, Ossi Leffarkista sanoi 3 €, SimCitylle ääni, Postman lähtee Tampereelle. Oi, Ossi! Ai niin joo, mä unohdin tosiaan laittaa 10 Fire Down Belowille. Joo, elikkä se on nyt suosituin Amiga-peli sitten toi. Hyvä kun sanoit. Oli siellä Deluxen kanssa aika samoissa pisteissä. Niin, mutta jos se on... Aina uusin haastaja tulee sinne. Hyvä Niko ja Ossi Leffarkista SimCitylle vähän pisteitä sitten kyllä. SimCity ei varmaan listalla ollutkaan vielä, mutta siis loistava peli kyllä ja rentouttava peli. Ja mä oon ihan varma, että tästä on varmasti joku mobiiliversio. Ihan varmaan joo. Mutta siis sekin vituttaa niinku nykyään, niinku, se on ihan varma, jos tää on joku mobiiliversio. Niin se on varmaan semmoinen free to play. Ja sit sä oikeesti haluat pelata sitä, niin... Siellä on mainoksia ja kaikki. Niin ja sit sä et voi niinku periaatteessa ostaa sitä full-versio, vaan sitten sun pitää aina niinku käyttää omaa rahaa siihen. Tai odottaa niinku just joku 12 tuntia. Niin se nykyään toimii. No joo. Tässä oli hauska vielä se, että pystyy antaa kaupungille nimen tossa, että siellä oli aina, mitä? Erilaisia nimiä. Joo. SimCity Build on just se freeware mobiiliversio. Okei.
JK kysyy, onko Matti tulossa kuukauden päästä katsomaan Roadhousea ja Cinema Drome. Niin, onko tulossa? Siis kyllä mä ajattelin Dromeen tulla. Mä en vielä tiedä, että mitä kaikkea mä oon sinne tulossa katsoa, mutta kyllä. Joo, ja Antti Kökkö toi on hyvä pointti, että SNESin Simsityssä Kotsilla oli korvattu Super Mario Bowserilla, joo. Oli, Okay. joo. Joo, mutta hei, Hunteri oli meidän listalla kanssa, mutta siitä me melkein... Me katsottiinkin kyllä, sitä jo. ja puhuttiin aika paljonkin, että Hunteri oli se kolmiulotteinen, se vähän niin kuin open world-peli, missä sai kaikkia näitä ajoneuvoja ja tämmöisiä, niin se oli tosi hyvä. Joo. Sillä on niinku uudenlainen peli kyllä. Mutta mä en tiedä susta, Mats, mutta niinku, kyllä mulla niinku, ehkä niinku kaikkien aikojen niinku, lämpimämmät muistot tulee tästä. Tää oli tosi merkityksellinen peli. Ultima 5, Warriors of Destiny. Me pelattiin Destiny. yhdessä, muistaakseni tosi paljon. Tätä me pelattiin niin paljon, ettei voi hyvä tosi. Ja siis mulla oli myös Ultima 5 Warriors of Destiny 6 nepalla, mutta siinä on se huono puoli, että siinä oli musiikkia ja se on ihan vitusti levyjä. Ja niin, mun mielestä on 4 levykettä ja niin kun jokaisessa on 2 puolta. Se oli koko ajan sitä, että käännä levy. Mutta siis sitäkin tuli siitä huolimatta kyllä pelattua tosi paljon. Ja niille, jotka ei tiedä mikä on Ultima, niin siis tämähän on tämmönen... Odotas tää musiikki. Tässä kuuluu just sitä trackerin musiikkia. Niin. Joo. Ai että. Hyviä muistoja. Jimmy Unlock. Niin, tässä pelissä on idea, että siis sä oot tää avatar ja sä seikkailet siellä Ultiman maassa ja se mikä tässä on kans hienoa tässä Ultima Vitosessa on, tääkin on tämmönen aika lailla open world. Joo, niin. Sä voit periaatteessa ilman mitään rajoituksia mennä mihin päin vaan tässä pelissä. Joo. Tietysti siellä nousee tie monessakin paikkaa sitten yhtäkkiä niin kuin pystyy. Mutta yleensä se mitä me tässä tehtiin oli siis pelleiltiin. Niin. Eli me ei yritetty mitään juonta tässä pelata, vaan me mentiin ympäri kyliä ja tapettiin porukkaa. Joo, lähinnä näin. Koska... Vähän sama kuin me pelattiin sitä Zelda, mikä se oli se X vai mikä se oli, mikä sulla oli Nintsukalla, kun siinä pystyi kanoja ampumaan. Niin, Link to the Past. Link to the Past. Joo, niitä pystyi kanoja ampumaan. Niin se oli hauskaa aina, kun nuolet jäi pystyyn kanoihin. Mutta joo, siis tässä oli siis nimenomaan hieno tää vapauden tunto ja sitten tää tuntui, että tää oli tosi monipuolinen peli. Sä pystyt ottamaan tavaroita ja yhdistelemään niitä. Ja... Grafiikan ei oo ihan Amiga-tasoa. Ei ihan. Mutta tää on varmaan niinku suoraan joku 6 nepa, tiedätkö, mikä oli vaan tehty nyt vähän paremmin. Mä veikkasin, että tää on varmaan alun perin PC-peli, mutta jos joku tietää parempi, niin kertokaa ihmeessä chattiin. Hei, se oli muuten Balrog's Gate, se mitä mä muistelen siellä pelimessuilla. Olisiko se Baldur's Gate? Baldur's Gate, Baldur's Gate. Joo. Okei. Okay. Joo, siinä oli hieno juliste, mä sen sieltä sain pelimessuilta. Se oli mun seinälläkin jossain. Joo, kieltämättä grafiikka on aika rough, mutta siinä on jotenkin tässä oli myös hieno se, että tässähän toi vuorokauden aika muuttuu. Joo. Että välillä tulee yö ja sitten myös se, että kun sä meet mettään, niin sä et näe siellä niin sen pidemmälle. Niin. Tää ehkä joku, siis nykypelaajan mittapuulla tää saattaa olla, okei, tää on aika vaatimattoman näköinen. Next. Joo. Ja hei, Sakari Lehtonen sanoo Ultima V PC Big Box-pelin kansia, muistan ihallinen Triosofit hyllyä tikkurasta. Siis mulla oli se 6 nepala, se alkuperäinen peli. Vittu kun ne on heitetty menee. Siis se oli se Ultima V, semmonen iso boksi, ja siellä oli kaikki nämä vihkoset, ja siis semmonen niinku kangaskartta. Se muuten taisi olla mulla Amigalla kanssa alkuperäisenä. Joo. Tää Ultima 5. Joo. Metallica One. Niin, eikö tää kuulosta ihan Onelta? Joo. Joo, tää vähän muuttuu tässä lopussa. Mutta tää, koska One on tehty? 88 kun tuli. Ja tää on 90. Justice for All. Voi hyvin olla inspiraatio ottanut siitä kyllä. Ai, Ultima 3 oli, aikoinaan pelasin C6 läpi, vieläkin soi soundtrack joskus mielessä sanoo kerran 2. Joo. Oliko Blues Brothers Amigallakin? En mä oo pelannut kyllä Blues. Ei kyllä Blues. Ei. Super Scars 2 oli myös. Joo, se oli kyllä, sitä kyllä Joo, hei. Joo, se, muistaakseni se oli kans hyvä. Kun sanoit sen
tässä kun tätä listaa suunniteltiin. Mä en muistanut tota, mutta katsotaan se seuraavaksi vaikka Supercars 2. Löydikö sä sitten? Joo, mulla oli video tässä. Supercars 2. Oliko tää vähän niinku semmonen Death Rally meininki? Eikö ylhäältä päin kuvattu tää, missä pystyy ampuun toisia ja... Joo. Sitten toi oli hauska, että pystyy jäämään junan alle. Tämähän on vähän niinku oma genrensä tää tämmönen niinku taisteluralli peli niinku. Mikäs se semmonen peli, missä pystyy se oli niinku sillä niinku yhdessä ruudussa. Sitten siinä pystyy hyppään niinku. Olikohan se sitten se Slicks and Slides? Hei joo, saattoi olla. Se mikä oli missä jäi niitä jarrutusjälkeä ja jäi Joo. siihen asfalttiin ja tällainen. Sitäkin tuli pelattua vaikka kuinka paljon junia. Joo. Joo, tässä on hyvät trackerimusat kanssa. Otetaan vähän vihreitä. Oi sookeri, melkein tipahti noin. Mä just täytin lasin. Täältä tuli kans ihan törkeästi pelattu. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että näitä pelejä oli tosi paljon. Et siis mä en juuri tätä muista. Niin. No. Ultima Vitosesta vielä, jos oli C128, sen pystyi puuttamaan levyltä niin, että peli latautui ja oli myös musiikki. Ei ollut, mulla ei ollut C128. Joskin, mä en tiedä mikä se oli, mutta me oltiin joskus jossain tietokonekerholla Hervannan vapaa-aikakeskuksella. Siellä käytiin, oliko se joku tiistai-iltas? Ja siellä oli Commodore 128. Mutta se aina yleensä se käsky oli, että Go 64. Että pysty pelaamaan, koska niinku, ne ei ollut läheskään aina yhteen sopivia nämä 128 pelit. Teemu Nieminen sanoi, että Supercars 2 oli välillä parempi vaihtoehto koulupäivällekin. Joo. Oliko, hei, Commodore 128 miehet, niin oliko siinä jotain niinku, okei, no tossa nyt oli yksi esimerkki, toi Ultima 5, mutta niinku, oliko siinä jotain semmoista, niinku, siis semmosia 128 only-pelejä sitten? Antti Kökkö heittää vitosta. Itselläni ei ollut Amigaa, jäänyt kaverin luota mieleen. Captain Planet tasoloikka, siksi sille ääni, vaikkei erityisen hyvä olla. Hei, Captain Planet saattaa olla muuten, että mäkin sitä joskus pelasin. Captain Planet, joo, se oli se justiin toi. Sitähän oli se piirretty televisiosarja. Piirretty televisio-ohjelma, kyllä. Nämä on just tämmösiä hommia, että vaikka se nyt ei olisi niin kauhean hyvä, niin siis se on se nostalgia, mikä koristelee sen sun päässäsi, että joo, se oli niinku sika hyvä. Mutta Antti Kökölle ja Ossin leffa-arkistolle liput kyllä sitten tuossa arpajaisiin, koska eiköhän meillä kohta arpajais... Joo, kuule. Ei oo paljon enää. Ei oo paljon enää seuraavaan pokeriturnaukseen ja leffa-arvontaan kyllä. Sam Laser heittää 10 €. Täällä ollaan tipattomalla Jussin asti, joten juokaas vähän munkin puolesta. Kyllä me juodaan vähän munkin puolesta. Hei, kiitoksia. Ja hei, Sam Laser, arvostan. Hyvä tavoite kyllä, että anna mennä, anna mennä. No lähteekö juhannuksena sitten niinku ihan täysillä niinku, ihan käsistä homma? You can do it, you can do it. Otetaan sitten oikein. Joo, no niin. Oliko sulla jotain pelejä, mitä haluat äänestää? Niin, info, mitä peliä haluaisit äänestää? Sam Laser. Mikäs seuraava peli meillä sitten olisi? Katsotaanko tuossa välillä tuosta katsojien listalta? Joo. Mä oon nyt koko ajan sellainen tätä meidän listaa tässä, mutta elikkä Fire Down Below, sehän on hyvä peli kyllä.
Mutta hei, Dungeon Master, no se on mulla tuossa listassa, mutta Stunt Car Racer. Joo, mä en muistanut sitä. Sä et muistanut Stunt Car Raceria. Niin, pistetään se nyt tähän. Joo. Tää taisi olla Henkmaisteri, kun pisti tähän äänen sitten. Strip Poker. Niin ja hei muuten Marko Säily, eikö alkuperäinen Test Drive ollut nimenomaan Amiga-peli? Joo, sehän oli. Se oli ainakin graafisesti hieno peli, kun ei nyt varmaan ehkä ihan nykymittapuulla, mutta joo, tää oli Stunt Car Racer. Joo, muistan. Niin. Tää on huomattavasti parempi tää Amiga-versio kuin Kuusnepa, mutta se Kuusnepassa oli oma charminsa. Se oli siis harvemmin näki Kuusnepassa niin kuin näin hyviä vektorigrafiikoita. No ei sen... Ei se rullannut näin. Ei siis se ruudun päivitys oli ehkä niinku varmasti puolet tästä. Tavallaan se ehkä teki sitä pelistä helpomman pelattavaa. Wow shit. Joo, niin kun rupeaa miettimään, että kuinka paljon sitä on pelannut kaikkia näitä pelejä, niin miten me ehdittiin tekemään leffoja niin missään vaiheessa, tai miten tuli harjoiteltua kitarasoittoa tai mitään, En tiedä. tai piirreltyä mitään, kun aina vaan pelas. En tiedä. Tiedätkö mitä on hieno? No. Tässä on ainakin vielä, jos hyvä säkä käy, ainakin vielä puolet elämää jäljellä. Niin, joo, niinpä. Voi harjoitella niin kaiken näköistä muutakin. Tai ehkä voi vaikka pelatakin joskus. Niin. No tietysti voidaan ehkä ottaa silleen, että niin ne viimeiset vuodet on ehkä ihan yhtä tuottamattomia kuin ensimmäisetkin. Niin voi olla, mutta ei se siinä vaiheessa häiritti sitten enää mitään, jos on tehnyt osansa jo. Niin. Sitten you can ehkä niinku... Ehkä nauttia siitä vaan. Vaikka pelata Stunt Car Raceria. Stunt Car Racer kahdella Amigalla ja 0 modemikaapella oli jumalaisen hauska. Oi, siellä on oikein kunnon ammattilaiset asialla sitten kyllä. On. Mä en edes tiedä, että 2 Amigaa voi pistää niinku 0 kaapelilla yhteen. Ai että se oi. Yllättävän hyvä niinku frame rate tuossa pelissä. Joo, siis täytyy kyllä sanoa, että wow. Toimii niinku noissa vauhdeissa. Se ehkä johtuu just siitä, että kun toi on niin askeettinen toi ympäristö, koska se on niinku tuolla niinku ylhäällä. Tiedätkö, niinku, eihän varmaankaan, ainakaan mun tietääkseni mitään tämmösiä niinku, tiedätkö, ilmassa olevia stunttiautoratoja ole oikeasti olemassa kyllä. Marko Ruokainen sanoi, mekin pelattiin Stunt Car Racerin 2 Amigalla kaapelin kautta. Se oli hurjan hauskaa. Sakari Lehtonen sanoi, me tehtiin ainakin animaatiota Antidesk-animaattorilla PC:llä. Amigalla ei kyllä tehty muuta kuin pelattiin kaverin kanssa. No hyvä, että on animaatioita tehty. Niin ja Sam Laser sanoi, että on japanilaista viskiä hyllyllä odottamassa kesään asti pitää malttaa. Jaksaa. Hyvä. Joo, sitten hei, pistääkö ne Shadow Danger? Shadow Danger Amigalle. Tää oli mun mielestä Janne S:n suosikki kyllä. Shadow Dancer siis. Elikkä arcade-portti. Joo. Mun mielestä tää on Arcadella eri nimi. Onks tää sitten Shinobi Arcadella? Mikähän siinäkin muuten oli, että piti olla eri nimi kotikoneella. Ehkä joku lisenssihomma. Varmaan niin. Tää on niinku ihan Nintendo-peli. Tiedätkö, Nintendolla oli niin, miljoona tämmöistä. Joo, siis tämmönen tasoloikka action-peli. Antti Kökkö sanoo, että omat eläkesuunnitelmat on ainakin se, että ensimmäiset 2 vuotta istuu kotona pelaamassa. No niin, sehän on ihan hyvä. Joo, ei se voi. Tutipotti sanoo, että muistan Arcadella tän. Joo, siis mun mielestä se oli, jos en nyt väärin muista, se oli Shinobi. Varmaan joku sen sanokin tuolla. Mutta täytyy kyllä sanoa, että Shinobi on paljon parempi nimi kuin Shadow Dancer. Ninja kuin ninja. Ninja kuin ninja. Only a ninja can destroy a ninja. Vaikka se ei kyllä pidä näissä paikkaa. No ei mikä kyllä. tahansa destroys ninja. Niin siis okei, vaikka käsikranaatti, niin kyllä se varmaan kuolee siihen.
Amiga 500 Stunt Car hieman nytkytteli vähän väliin. A1200 sai kovat frame rate. No hei, mutta Teemu Nieminen, se ei ole varmasti mitään verrattuna C64-versiossa. Siinä frame rate oli justiin tyyliin 5 framea sekunnissa. Siellä Hyvä musa kyllä. Joo. Siellä Tutipuntti haaveilee, että jos eläkkeellä sais katsottua kaikki leffat. Mutta luuleeko että meinaatko sä olla eläkkeellä myös leffojen ostamisesta? I don't think so. Hei, tässä on mielenkiintoinen tää bonuskenttä. Eli ninjat hyppii niinku, mitä, talon katolta. Okei, vähän erilainen kuva kuin... Toi hämää, kun toi liikkuu noin nopeasti toi taivaan. Niin, näyttää, että se on niinku joku meri. Mieluummin paikoillaan. Näyttää niinku, että se on niinku merta. Niin, ja sitten kun se vaan luuppaa tuota samaa. Niko75 kysyy, pelaako isänät mitään nykyään? No siis mä pelasin viime kesänä mä ostin sen Zeldan mikä se toisiksi uusin oli se, niin Wii tolle Ulle. Ja jouluna mä sain sen pelattua loppuun. Okei. Ja puoli vuotta mä pelasin sitä ja siis ihan mieletön peli. Siis yksi parhaista peleistä ikinä. Ja nyt mä ajattelin, että kyllä mä voisin Switchille ensi kesänä ehkä ostaa sitten sen ihan uusimman sitä Zelda-juttua. Niin kyllä ne on ihan älyttömän hienoja pelejä. Just semmosia, mistä mä tykkään, että sä voit jonain aamuna ruveta pelaamaan, kun muut nukkuu. Sä voit 2 tuntia pelata eikä sulla ole yhtään taistelua. Niin. Sä voit vaan niinku seikkailla siellä ja käydä ihailla maisemia, vähän tutkia, että onko täällä aavikolla mitään. Hei, siellä tulee hirveästi superse. Karpov SCX sanoo, että 5 €. Tsekakkaa Amigan kasari arcade-porttauksessa Time Girl ja Road Avenger, niin tajunta räjähtää taas. Dungeon Masterille peliäänestys. Mä pistin jo äänen peliäänestykseen. Timo M heittää 5. Mutta laita sieltä Timegal. Joo, pistetään Timegal Amiga. Mä en oo näistä kuullutkaan. Onko se Time Girl? Time Girl. Tarkoitatko sä tätä CD32? Koska niin, siis mun mielestä Road Avenger ainakin on semmonen CD-peli. Time Girl Amiga. Tämähän näyttää hieno. Tää on vähän tämmönen anime-meininki. Joo. Joo. No, eli tää on näitä CD-hommia varmaan. Oi, oliko siinä ylähyllyä? Ei oo. Mutta joo, Timo M:lle Viitonen ja Jartsa. Hei Viitonen, nyt siellä on kovaa, kuulkaas. Varmaan meni jo arvontaan raja yli. Saattaa olla. Kyllä. Otetaan nyt ensin huikat tässä. No niin. Mutta... Hyvä viski. Alkaa vähän oksuttaa. No se on hyvä viskin ominaisuus kyllä. Mä en oo Kiana Sistersia pelannut Amigalla. En mäkään. Siis mä eksklusiivisesti niin nimeisin sen 6-nepo-peliksi, mutta... Joo. Pistetään Karpov SCX:lle 3 arpeislippuja ja sitten Timo M:lle 3 lisää. Kyllä mä näen, että tää on Laserdisc-peli ja tää varmaan on Amiga CD, tai siis sen lukeekin Amiga CD32. Nämähän on sinänsä koreita pelejä kyllä, mutta ei näissä kauheasti niinku pelillistä sisältöä sinänsä ole varmaan. Ne enemmän vaan putkijuoksuja tavallaan. Niin. Ja sun pitää painaa niinku nappia oikeassa kohtaa. Joo. Eli illan toinen arvonta ja sitten myös pokeriturnaus. Hyvät musiikit. Katsotaan vielä se toinen, se oli se Road Avenger. Mutta joo, nyt arvontaan sitten. Oho, kylläpä se aika on taas nopeasti vierähtänyt. Kyllä se menee tässä, joo, kato, Suomen talvi on. Niin, Suomen talvi on vähän tämmöinen.
Noni, illan toinen arvonta sitten. Oi, sieltä se lähtee. Raatteen tielle rallatellaan taas. Ai saatana. Ja filmiarvonta. Sieltä lähtee. Äijät on valmiina, sieltä laukkaukset on vaihdettu. Siellä on pommit räjähtelee, granaatit räjähtelee. Se on selvää pässilihän. Tämä on Giljotiini versio 2. Tämä Nyt ei olla ranskalaisella torilla Giljotiinia ei todellakaan. Nyt ollaan... Raatteen tielle rakennettu puinen giljotiini. Tämä on raakaa tappamista, tämä on raakaa terrorismia. Tämä on pelkästään enemmän kuin vähemmän terroristia ja kuolemaa. Mistä lienee hankittu teräs tähän giljotiiniin? En tiedä. Terään. Kyllä se on varmasti jotain oikein kovaksi, vähän niinku tuossa... Amiga teurastus. Amiga teurastus. Antti Kökkö siellä lähtee nyt viimeiselle matkalle molemmat. Antti Kökkö ja Ossin Los Angeles LA. Siellä menee, Ossin LA menee suoraan johtoon, mutta Antti Kökkö on siellä vielä sitten. Ei saatana, se on siellä vielä johtoon. Mitä se, voiko se voittaa? Voiko se sittenkin voittaa? Kyllä se on. Voi mennä näin, miten voi... Ei vitsi. Ai sitten loppu täydellisesti loppu taisteluinto. Ei. Antti Kökkö sen vei. Kyllä, jälleen kerran ylempi vihreä voitti. Joo, Antti Kökkö. No niin, onneksi olkoon Antti Kökkö. Sieltä tuli leffapaketti ja sit vai... Mun mielestä Antti Kököllä on kaikki trash-videofilmit. Korjaa jos Antti on kyllä kova jätkä. Mutta tällä hetkellä ei oo kaikkia. Pitäis taas ottaa uusi satsi noita kansia, joo. Nyt ei, mulla ei enää kuin Venusta ja Champion of Space. Me oltiin vähän optimistisia Champion of Space. Mun mielestä me otettiin 1000 kappaletta niitä. Niitä siis se oli joku ihan tyhmä tarjous, tiedätkö? Niin, että siis se maksoi niinku euron enemmän kuin 500 kappaletta. Joo, että siis niinku joo. Sen takia me otettiin niitä. Lifetime stop. No mutta Super Chatti 2 on Antti Kökkö. Eka voitto Raatteen tiellä. Noniin, siinä se on. Se oli hieno voitto. Ja sitten Poki. Sitten onkin vuorossa jännittävä pokeriturnaus ja voittaja joutuu, häviäjä joutuu tekemään eroottisen tanssin sitten, pokeritanssin. No okei, matchi on Kuusalle, mä aloitan tän nyt taas. Eli pokeriturnaus. Nyt lisätään vähän rahaa tuolta, se onkin siellä jo. Nyt jaetaan, en huija. Okei, pokerin turnaus, 5 kierrosta. Ja se, kenellä on enemmän... No okei, no nyt tietysti voitot oli 80, niin niitä ei voida laskea siitä, että 80 on 0 tässä tapauksessa. Okei. No niin. Oi. Ei vittu, mä otan S-high. Vittu. Okei, yes! S-high, 2 paria. Alright. Ei muuta kuin tuplaamaan. Noniin. Ja sitten... Ei vittu! Kossiks sä heti ekalla? Mä kossin heti ekalla. Noniin. Leffapaketti, sanoo Antti Kökkö. Trashit taitaa olla kaikki. Okei, hyvä. Noniin. Otetaan 6 siitä. Otetaanko kurkohaivia? En ota. Do your worst. Fuck you, vitun peli. Noniin, sitten 8. Yes! Noniin, nyt soita tuplausmusiikki. Panoksena on jälleen kerran eroottinen tanssi. Noniin. Yes! Yes! Ja siinä tuli se... Noniin. Vittu! Satana. I don't think so. Oliks tää on mun eiks tää on mun 4. kierros jo? Varmaan. Mä kossin, satana. Meidän pitää selittää toi myös tää niinku termi kossiminen ja siis mitä se tarkoitti meille se varmaan kuuluu tähän. Joo, F1 ja F2 on tupla. Yes! Oi. No niin, nyt sitten tarkkana. Tää on mun viimeinen mahdollisuus. Yes! Oi.
Ei vittu. Yes! Yes! Noniin. ja oliks tää sun 5? Oliks tää mun 5? Vai oliks tää mun 4? 4 tai 5 jompikumpi. No ota nyt 1 vielä. Sulla on nyt 80. Huhhuh. Kyllä. Se on niin, tää on sweet music. menee lompakkoon. Niin tää menee lompakkoon. Mä tiputin. Se tipattaa 100 aina. Joo, niin on. Niin kuin oikee peli teki kyllä. Niin. No niin, odotas mistä Muistatko kun rupes tulemaan laivoille niitä tonnin pokki? Joo, siis 1000... Muistaako katsojat 1000 markan pokki. 1000 markan pokereita? No niin, pistetään vähän lisää rahaa sinne. Ja sitten 1 vielä mulla. 2, 4, 5. Kato, se on melkein suora. 2, 4, 5. Melkein suora. No niin. Ja siinä, anna mulle. Give it to me, baby. Fuck you. Fuck you, vitun pet. Paskaratta. Ei mitään, mutta hei, mä sain 80. Noniin, ihan ok. Mä valitettavasti mä en osaa soittaa tuota tuplausta. Ei se mitään, mulla on tää tässä mukana vähän soina. Noniin. Tästä toi viski tosta vähän sivuun. Sun täytyy saada vähintään 80 tai tanssin eroottisen tanssin. Se on easy money. Siellä on S-pari heti. Ota vielä 8 hai. En ota. Ärsyttävä. Niin, ne on ihan hyvä, joo. Try again. Väärin. Niin, ehkä vois nyt kerran kokeilla. No ei edes siellä päinkään. Joo, siis se oli niitä Puffin automaattia siellä Ruotsilla. Niitä ei ollut Manner-Suomessa Ei tainnut ollenkaan. olla. En tiedä mikä siinä on sitten. Onko se... Oi, 2 paria jaettiin suoraan käteen. Anna mennä. Noniin. Anna mennä. Oi. Oi! Ei jumala! Ei vitsi! Oi! Olen ihmeissäni! Ai. No niin, hei. Oliks tää sun 3? Se oli... 3 tai 4. Eli jossain pääsit... Ai, uusi tuplaus heti. Noniin. Valmistelepas nyt itsesi eroottiseen tanssiin Ei sit. vittu. No, ei se vittu. Kyllä tuplaan. Se muuten putoo laite tässä, jos sä voitat tän. Ei! Okei, miten nyt tehdään? Meillä on tasapeli. Meillä on nyt tasapeli. Otetaan tuplaus. Seuraavasta tuplauksesta poikki. Joo. Molemmat saa tuplata. Niin. Monet saa pelata niin kauan, kunnes pääsee. Joo. Oho! Oi. Jumalauta, se oli suora. Oi! Ei tietenkään voi jäädä siihen. Ei. Se on aina pakko. Fuck yeah! Ei vittu. No niin. Ei vittu. Miten mä pystyn matchaan tähän? Matchaan. Vain Mets pystyy mätsäämään tämän. Siis sä oot voittanut tänä iltana 3 kertaa 80. Joo, kato. Okei, mä otan sitten vielä. Noniin. Noilla rahoilla vois lähteä jo baariin. Joo.
Mutta se oli justiin se, että niinku, tiedätkö, siis se, niinku se stressin määrä, mitä se musiikki teki siihen. Siis siitä oikeasti riippuu se, mitä sä teet viikonloppuna. Tiedätkö, putoako se vai siis kossiks sä se? Niin. Mä muistan kerran me oltiin laivalla. Yes. Meillä oli niinku just jotain, että 50 rahaa laivalla. Niin. Meillä oli Irrin kanssa niinku viimeinen markka menossa. Yes. Sitten voitti, niin sitten me tuplattiin ja 96 markkaa saatiin sieltä ulos. Yes! Ei voi olla totta! Ei voi olla totta! 80 taas. Noniin, nyt musiikkia. Ai, sieltä se tuli. Se on nyt taas tasapeli. Meillä on niin paljon rahaa, että miten me tehdään tällä kaikilla rahalla? Otetaan yhteiseroottinen tanssi. Noniin, otetaan. Noniin, noustaan pystyyn. Haluatko sä pistää sen soimaan sen poliisiopiston musiikki? Ei kun soita sitä tuplaustaan. Okei, joo, noniin. Niin sä teet sen erotiikkaosa. Joo. Noniin. Onko tää yhtä erottinen kuin nää, mistä tänään oli puhetta niitä niinku, näitä sun all night erotic, mikä se on? Se oli toi Vinegar Syndromen toi All Night Porno Show, mitä mä oon kattellut tuossa. Mä sanoin jätkille, että ei vittu, siis tää on niinku kova pala jopa niinku Vinegar Syndrome konkarille niinku minä. Tää on niinku vaikeesti jo katseltavissa. Ai. Se yksi filmi oli silleen, että okei, pariskunta tulee ovesta sisään. Joo, se on kyllä hyvä. Muutettiin yhteen, että nyt päästään nussiin koko ajan. No, niin siinä tapahtuu. kunnes lopputekstit tulee sitten. Okei, siinä ei paljon juonta. That's hardly a movie. Aivan, joo, kyllä. Joo. Tässä ei nyt kauheasti ollut noin. Mutta joo, noniin. Hei, Jari Korhonen heittää muuten semmoisen. Tää saattaa ehkä olla lähimpänä, mitä Amigalla voisi sanoa, että olisi ollut oma maskotti, niin kuin, vähän niin kuin Super Mario tai Sonic. Se ei ollut meidän listalla kyllä, mutta vois kyllä näyttää tämä, siis tää James Bond Robocop. Ihan varma, pelattiinko mekin? Sitten näytetään vielä se Road Rage, ei kun Road Warrior, mutta katsotaan ensin James Bond. Eli tää James Kala. Codename Robocop. Tästä tulee aika paljon mieleen se Flood. Taas toi Amiga pois edestä tosta. Noin. Eli tää on just tämmönen niinku tasohyppeli, mikä tohon aikaan on tosi muodikkaita. Toinen ei hieno, toi tausta liikkuu tuo tavallaan niinku niin, eri. Se on niinku, parallaksi. Joo. Siellä on monet kommentoivat, että nyt kyllä seisoo. Nyt joo, ei nyt voitte vähän niinku rauhoittua siellä. Odottelette sitten sitä, menette nukkumaan, niin... Mutta puhutaan hetki tosta, eli siis mun mielestä silloin Hervannassa oli yksi tommonen pokeriautomaatti. Kessa. Niin, mutta jos ei lasketa mukaan siis niinku jotain baareja, mihin me nyt oikein päästä. Ei, niinku... Kespalla oli vaan. Niin, eli Kes oli, eikö siinä ole nykyään vaan niinku joku parkkipaikka siinä? Joo, siis siinä on vaan niinku, siis sehän on purettu koko paikka, että siinä on vaan rakennustarvikkeita, kun siinä on vieressä on raksa. Niin, eli siinä on nyt raitiovaunu pysäkki. Siinä on pysäkki on ihan vieressä, siihen tulee epäilemättä jotain, mutta mä en tiedä, varmaan kerrostalo rakennetaan siihenkin. Mutta enikeissä se oli, silloin mentiin aina niinku. Ja sit, mä muistan, että me oli tapana ne harjoitella tossa. Harjoitellaan ensin. Sitten otetaan ne pienet rahat ja mennään kesoille ja mennään kossiin. Joo. Se oli aina se termi, että mennään kossiin. Ja jos sä saatoit voittaa vaikka 100 markkaa, niin jumalauta, se oli iso raha. Joo, kyllä sitten oli meinaa sipsipusseja ja kolaa ja mentiin vuokraan filmiä. Mutta se oli se termi meillä, että se oli se niin kuin nimenomaan kossimista. Joo. Ja sitten meillä leffassahan oli myös, että kun nää oli kesätöissä nää joku, mitä sä meinaat tiedä rahan? Kai mä pokkaan pistä. Niin. Joo, siis se oli tärkeä osa niin kuin ton ajan niin kuin, siis semmoista. Niin.
Joo, se oli Myrkkymiehessä. Myrkkymies, joo. Kai mä ne pokkaan pistä. Kai mä pokkaan, joo, sama juttu. 1000 markan kesät. Mietin, ei sillä kauhean montaa peliä olisi saanut niin kuin siihen aikaan enää. Että... No 5 paukulla sä pelaat, niin no niin. Se on se, mitä, 200 jakoa. Mutta joo, katsotaan se Road Avenger, se kun Karpov SX pisti, se oli Road Avenger. Joo, eli tää on näitä CD-hommia taas. Joo, kato, siinä on selvästi joku OS. Oliks tää nyt sitten siis näitä jotain Amiga 2-tonnisen vai oliks se siis mun mielestä Amiga 500 ei ollut tämmöstä CD-asemaa. Ei varmaan. Mutta joku varmaan Amiga-tietäjä voi sanoa, että oliks tänään niinku kehittyneempien Amigojen juttuja, kun ei tää niinku näytä sitä CD-TVltäkään. Richard Pape sanoi, olin ihan peliriippuvainen niihin pokereihin kyllä. Kyllä kossittiin. Joo. Joo, kyllä se muistetaan. No niin, eli tää on tämmöstä anime CD ei tää nyt peliltä näytä. Sitä vähän ylhäällä toi. Niin, eli tää on tämmönen interaktiivinen animaatioelokuva. North ja South oli kova. Eikö se oli semmonen joku sisällissodan strategiapeli? Hyvä. Muutama vielä tässä ja sitten aletaan vetää loppuarvontaa sitten tässä on oikein tämmönen oikee manga-musiikkikin. Joo. Mutta tämmönen peli Lemmings. Joo, tää oli tosi hyvä. Eli tää oli jännä peli siinä mielessä. Tää oli vähän erilainen. Tämmönen vähän niinku puzzle, älypeli. Eli tässä sulla on niinku joukko niinku näitä menninkäisiä. Ja jokaisella niinku, sä voit valita näitä eri taitoja niille. Jokut räjähtää, jokut stoppailee ja jokut rakentaa. Joku osaa rakentaa ja niin. joku osaa purkaa. Ja... Niin, sun idea on siinä se, että sun pitää saada nämä kaikki lemmingsit niinku turvallisesti tonne niinku loppumaaliin sitten. Tai ainakin tarpeeksi moni. Niin, tarpeeksi monta. Joka kenttä sanoo, että sulla on vaikka 100 lemminkiä ja sun pitää saada 50 sinne maaliin. Joo. Tää on ihan hauska semmonen aivopähkinä peli. Joo, kyllä. Tosi hauska. Ja muistan sen, että tää oli Super Nintendolla kanssa oli. En tiedä sitten miten se vertautuu tähän porttiin, mutta niinku justiin tässä näkee, että siellä on vitusti noita lemmingsejä. Sitten sä räjäytät sen stopparin siinä ja päästät nää ei niinku oikeesti mitään tee muuta, kun ne kävelee vaan suoraan. Jos siellä tulee seinä vastaan, ne kävelee pois. Niin. Ne kääntyy. Mutta tässä oli just hauskaa, että sä ensimmäisellä yrityksellä yritit jotain, sit sä keksit jonkun jutun, sit pitää yrittää uudestaan. Niin. Sit sä pääsit vähän pidemmälle, ei tästä pääsekään tällä yli, sit pitää miettiä, että miten mä tästä kohdasta pääsen. Ja sit sun piti loppujen lopuksi niinku tehdä vaikka 5 juttua niinku heti niinku tietyssä ajassa siinä kentässä, että sä pääsit sen läpi. Joo. Mutta sitä kai pelit on. Niin. Eikö hyvä pelit on just sitä? Eikä grafiikolta tarvita paljon. Ihan kivan näköistähän niin, toi. siis ihan, mun mielestä ihan toimivat grafiikat. Ja siis en yhtään on ihan varma, että tää on varmasti jollain tabletilla tää peli. Joo, niin. Koska tää on mun mielestä just omiaan semmoseen klikkailuun ja Joo. täppäämiseen kyllä. SNESillä mulla oli Lemmings 2, varmasti oli siis 1:nkin. Ja Sullakin oli mun mielestä kyllä SNESillä Lemmiksi. Niin oli. Siis mä sanoin just, että siis tätä tulin kyllä pelanneeksi sen. Sitten tää oli Psygnosiksen peli ja sehän oli mun mielestä brittiläinen pelifirma ja niillä oli, sä et muistanut tätä peliä, mutta onko mä taas kuvitellut tän, että me ollaan pelottu, mutta tämmönen kuin Shadow of the Beast.
Ja siis nämä Psychonauticsen pelithän oli omaa luokkaansa tässä niinku grafiikassa. Ja siis kato nyt, tää on tosi hyvän näköinen peli kyllä. Joo. Tosi niinku nättiä grafiikkaa tuosta. Nimenomaan old school pikseligrafiikkaa kyllä. Joo. Cyborg siellä sanoikin Shadow of the Beast oli Amigan paras. No, I beg to differ. niin on. Mutta niinku siis ihan graafisesti niin on Joo, kyllä tosi hyvän näköinen. Siis niinku tykkään sitä, tää on tällainen niinku iso tää ruutu. Se ei niinku pienen, siis se ei ole niinku mitään mustia palkkia vaan. Niinku ne on saanut käyttöön kaikki ne. Tutipuntti sanoo, että ai hitto, tää oli kiva, en muistanutkaan Shadow of the Beast. Ja Aceman sanoo, että Beast on hyvä demo, huono peli. Joo, siis niinku voi olla, että se pelattavuus ei nyt ollut ihan niinku, tiedätkö, niinku, ihan sitä top notchia, mutta siellä on paljon, jotka sanoo, että tosi nostalginen peli kyllä. Mut en mä kyllä muista tätä pelaa. Okei. Muistan, kun mulla oli posket kipeänä noiden vihelteen noita musiikkien mukana. Mitäs mulla oli joku mielessä tossa? Turrican 2. No se oli kyllä tuttu. Turrican 2 Amiga. Siis tässä oli ihan sikahyvä peli. Tää mulla oli ihan varmasti SNESillä. Joo, niin oli. Sillä me tätä paljon pelattiin. Ja siis tässä on ihan legendaarinen tää musiikki, se, kun se alkaa tossa toi. Din, din. No? Sä painat sen pausille. Enkä paina. Noniin. Otetaan vihreätä Amiga-juomaa. Tätä pelattiin kyllä tosi paljon. Joo, Turrican oli myös kuusnepalla. Ei nyt tietenkään niin hyvä kuin tässä, mutta oli kova kans. Ja jotenkin onnistunut portti monella koneella. Ja siis SNESillä oli ihan, mun mielestä ihan yksi yhteen kyllä tää. Jos pistetään vielä gameplaytä tästä pyöriin, niin... Tän säveltäjä oli keikalla Tampereella pari vuotta sitten. Oikeesti. Ai ja Chris Huelsback. Okei. Huelsback. Mutta joo, tästä saa varmaan ideata. Tämmönen kohtalaisen nopeatempoinen toimintapeli, sivulta päin kuvattu. Oikeastaan niinku siis lajityyppinsä tämmösiä niinku hyvin niinku tyypillisiä. Mutta hyvin tehty joka saralla, graafisesti että musiikin puolesta kyllä. Sitten tässä oli tää Another World. Käytetään sitä vähän. Siellä on paljon tullut... Joo, siellä on paljon Another World. Niin tässä on niinku... Tää oli siis tosi jännä. Siis tää oli... Jälleen kerran Super NESillä oli tää mulla. Siitä mä muistan paremmin. Mä en tiedä onko se ihan täsmälleen samanlainen portti tää Amiga. Mutta tässä oli sitten hieno tää alkudemo ja tää äijä menee tutkimuslaitokselle ja sit se tekee jonkun experiment siinä ja sit se joutuu toiseen ulottuvuuteen. Ja tässä on mä en muista mikä tää Delphine Software, niin näitten pelit on täällä hyvin tämmönen sinemaattisia.
Joo, siis nää oli vaikeita pelejä, tiedätkö, niinku hoksata se, miten se tehdään. Mennään tästä vähän eteenpäin. Se tekee tää experiment. Niin tässä se tekee sen kokeen, niin tää alkaa niinku tosi uniikisti tää, että... Ei se kyllä mun mielestä se Nessin se alkudemolla on ihan näin hieno kyllä. Mutta anyway, tässä se on ihan samanlainen, kun se tulee tänne. Se ilmestyy tuohon johonkin altaaseen. Tässä se heti pitää uida ylös, tai muuten ne lonkerot syö sut. Eikö se flashback olisi vähän niin kuin epävirallinen jatko-osa sitten? Tässä tulee tää jännä, tää legendaarinen alkukohtaus, tää kun vähän niin kuin lämmitellään tässä, että jotain ilmatoja. Yritin pelata tätä Amiga Minillä, mutta heti palokäämit jo näihin matoihin. Niin tässä kato, tässä näkee tää niinku tyyli, että se tulee tämmösiä niinku... Sitten se mitä pitää... Tässä niinku on tosi vaikea ymmärtää, että okei, mitä mun pitäisi nyt tehdä tässä? Voinko mä niinku potkasta tota? Se pitää juosta tänne ja hypätä tohon. Ja sitten ton se tekee itsestään ton. Ja sitten se pitää taas jatkaa sitä matkaa. Sitten kun tuliko se joku äijä tosta. No joo, siis hieno mun mielestä sellainen kekseliäs. Joo. Mutta joo, varmasti menee hermot. Niin. Mutta niin kuin siellä toi Fimbul sanoo, että hyvä peli, mutta lyhyt kun tietää mitä tekee. Siis jos sä et tiedä tasan tarkkaan mitä noista pitää tehdä. Sitten se joutuu vankilaan. Hiene. Mutta vähän samanlainen peli oli kyllä tässä tää, muutama vielä on tässä listalla, niin tää Prince of Persia. Tää oli klassikko. Joo. Tää on mun mielestä vähän niinku ensimmäisiä tämmösiä, miksi se sanoo, sulavagrafiikkaisia pelejä. Teekö, niinku, oliko se niin, että tää äijä, joka teki tämän pelin, niin se oli kuvannut veljeensä, kun se tekee näitä liikkeitä. Niin sit se oli jokaisen niinku, vähän niinku rotoskooppi. Niin, rotoskopannut niinku, tiedätkö, nää kaikki asennot. Joo, ja toi oli kiva, kun tippui noin pieni. Joo. Tässä pelissä muistaakseni sä oot joku tommonen arabi, joku mikä pakenee linnasta ja sit sulla on se joku tietty, joku 60 minuuttia aikaa mennä sinne estään se, niin kuin, tiedätkö, että se sheikki menee sen prinsessan kanssa naimisiin. Oikein ikinä tajunnut sitä, että niinku... Okei, jos sä menet, joku niinku väkisin pistää sut naimisiin jonkun kanssa, niin eikö sä nyt vaan voi mitätöidä sitä, että hei, kato kun se pakotti mut. Vittu, se uhkas tappaa mut, kun se, tiedätkö, mun oli pakko mennä naimisiin. Ilmeisesti ei. Eikä se oikeastikaan niin. Mutta näissä peleissä on just hieno tää, vähän niinku tuossa Flashbackissa, niin tää tämmönen sulava animaatio tässä. Ja sit se, tavallaan se niinku sun pitää opetella toi fysiikka, miten tää äijä liikkuu. Että se ei oo ihan semmonen Super Mario, vaan niinku pitää opetella liikkeet kyllä. Kyllä mä mun mielestä pelasin tän läpi Super Nintendolla. Sitten vielä. Otetaan vielä katsojien listalta. Mulla alkaa listalla. Mikähän se oli, kun mä olin merkannut tonne ton Sentinelin, mutta se ei tainnutkaan olla Sentinel nimeltään. Minkälainen se oli? Mut siis katsopa, onko semmonen peli? Sentinel. Amiga. Tämä. Ei se oo toi peli. Mutta kun tuolla chatissa sitä sanottiin, näytä sitä katsojien listaa, olisiko joku antanut sille, koska
joku, siis monet sano sen tuolla aikaisemmin, sen, mitä mä rupesin miettimään, että oliko se sittenkin toi nimeltään. Okei. Antaako kukaan sille rahaa? Katsojalla on Fire Down Below, Deluxe Galaga, Dungeon Master, Shadow Dancer, Deuteros, Carrier Command. Ei, mutta siellä aikaisemmin joku sanoi, siinä mentiin niinku 3 semmosella nahkatakkityypillä. Siinä on 3D-maailmassa. Siis Syndicate. Joo. No niin, Se oli nimeltä. Joo, mä siis, muistin sen nimen vaan väärin. joo, siis sen mä muistan. Tätä tuli pelattua tosi paljon. Joo, ja tää oli hieno, kun tää oli 3D. Niinku, tämmönen isometrinen. Niin. Tämmönen. Niin. Mutta joo, siis tämä mä muistan. Ja siis tää on kans Bullfrog, eli eikö se ollut Floodi oli sama. Mutta siis tässä mä tykkäsin tosi paljon. Tää on tämmönen niinku, kyberpunk-juttu. Joo. Siis ei tämmösiä paljon ollut silloin, että sä niinku edustat jotain niinku korporaatioa ja sit sun pitää tehdä aina joku tehtävä. No, tällainen Blade Runner-tyylinen. Niin. Niinku. Ja tää oli myös kans Super Nintendolla kyllä. Pelasin tätä. Joo, ja tässä oli hauska tää justiin tää tulivoima, mitä näillä oli, että hyvin niinku justiin otettu mallia näistä leffoista, justiin Robocopista ja kaikkea. Niin tämä niinku Cannon Fodder-tyylinen. No vähän, mutta sehän oli ylhäältä päin kuvattu se Cannon Fodder aika paljon enemmän. Tää oli just niin tällainen kuin 15. Sitten muuten tuolla veljelläni Jussilla, siinä oli se Atari Jaguar, silläkin oli tää Syndicate. Vai olikohan se niin, että mä pelasin sillä tätä, eikä Super NES? Joo. Se taisi muuten olla niin. En mä usko, että ei tätä varmaan ole Super NESillä. Mutta mä ainakin pelasin Amigalla tätä. Ja tässäkin on nämä äänet on tällä hyviä. Joo. Tää robust. Se oli paljon parempi, paljon kivemmalta tuntui pelata ampumispeliä, kun ne kuulosti hyvältä. Ei niin väliä, miltä se näytti. Älipylä. SNESin Shadowrun on vähän samantyyppinen. Tiedätkö Airola, se on semmoinen peli, mitä mä aina halusin pelata. Mä tiedän sen pelin, mä en ikinä pelannut. Siis sitä vaan ei ikinä löytynyt mistään. Ja sitten illan viimeisenä näytetään tähän loppuhuipennus vielä sitten kaikkien pelien ystävä, tai siis kaikkien pelifanien suosikkipeli, Cannon Fodder. Sitä me ei ole tänään vielä näytetty. Joo, mun mielestä mulla oli niin kuin mä siis ihan siis sanotaan alle 10 vuotta sitten niin ostin mun puhelimelle ja pelasin bussimatkoilla Cannon Fodderia jollain, tiedätkö, mikä se oli se Nokian käyttöliittymä? Tai siis tää, tiedätkö, ei ollut Androidi, vaan se oli se, niin muista, sille oli toi, mä pelasin Doomia ja sitten mulla oli toi Cannon Fodder. Okei. Eikö se ollut vaan Nokia OS? En mä muista. Se oli sen nimeltään, sillä oli joku nimi, mutta joku nyt sanoo sen kohta tonne. Mä en muista mikä se on. Mutta joo, tämähän oli vähän tämmönen semistrategiapeli. Siis siltä, joo, piti kans miettiä, että mihin kannattaa mennä ja missä järjestyksessä. Symbian oli Nokian. Joo, Symbian, joo. Aivan joo. Tässä oli alkumusa kuulemma kova. Sen mä ohitin taas, mutta katsotaan. Tällainen trackerimusa. Niin. Cannon Fodderia tuli pelattua yli 100 kenttää, sanoo Kushishama. No, se on aika paljon. Mutta joo, tämä muistan kanssa, että oli hauska peli. Tästä oli Super NES-portti, mutta mun mielestä mulla ei ollut sitä. Tässä oli hauska, kun sä pystyit lähteen yhdellä ukkelilla viemään sen johonkin ja sit lähtee niillä muilla ukkeleilla. Ja... Niin pystyi jättämään. Niin. Joo. Hei, semmonen
kysymys katsojille. Tuli mieleen yhtäkkiä semmonen. Se oli jonain vuonna Microbitissä, siis varmaan 90-luvun alkua tai 80-luvun loppua, että joku peli, se oli aprillipila. Ne ilmoitti, että Amigalle on tulossa nyt tämmönen täysin realistinen niin kuin avaruusseikkailupeli, että sä pystyt niin kuin tekemään about mitä vaan tässä. Ja siis jäi pitkäksi aikaa elään se legenda, että niin kuin, ei semmoista peliä ole ikinä olemassakaan. Tässä oli tehty joku... Joo, hei, Teemu Nieminen sanoi heti, Illuminatus. Joo, nyt tuli Joo, siis se oli iso niinku artikkeli, se on semmoinen niinku, tiedätkö, aukeamaan kokoinen juttu, että nyt tulee niinku kovin peli ikinä. Ja se on jäänyt niinku tosiaan niinku elämään se. Aika hyvä aprillipeli. Ja ulkomaita myöten on toimittaja kusettanut, sanoo Aceman, joo. Ei ehtinyt enää pelata Cannon Fodderia, kun alkoi tytöt kiinnostamaan enemmän, sanoo kerran 2. Niinpä, se on semmoista. Kyllä, se on sitä elämää se. Hei, meillä alkaa olemaan tässä nyt varmasti nytten live varmaan purkissa tässä. Kyllä, me ollaan nyt käyty kutakuinkin läpi kaikki pelit ja... Siis, no ei nyt kaikkia pelejä kaikki mitä niinku oli listattuna. Mutta siis sanotaan näin, että niinku... Tällainen niin kuin 3 tunnin liveen, niin kyllähän tähän aika paljon asiaa kyllä ahdettu kyllä, että ja paljon hyvää vihreätä Amiga otas muuten vielä Kyllä otettu hyvää. Otas Matsi vielä Amiga juomaa vielä. Siellä Olli-Pekka Juusola kysyi, että milloin Amiga Live 2? No eiköhän huomenna vedetä Eiköhän me aloitetaan heti, olisiko 8.30? Joo, 8 aamulla, että mennään nyt baariin, ollaan tappiin asti ja aloitetaan heti aamussa sitten. Aloitetaan valmistelut 4. Hei, sinä muuten oli hyvä. Mähän Mätsille puhuin, että niinku nyt mulla alkaa pelihommat olemaan lopussa, mutta mä oon luvannut ton Mame-liveen kyllä, eli siis arcade-emulaattori-live. Niin, siis siinähän on paljon kaikkea katettavaa. Mehän silloin Raspberryllä yhdessä niitä harjoiteltiin silloin aikoinaan. Niin kuin. Kyllä. Siinä on oma aiheensa kyllä ihan varmasti kyllä niin kuin joo. Nyt mä ajattelin, kato taas kesällä ehkä, kun mulla on ollut tapana Raspberry Pillä tehdä linnunpönttöön kamera, niin mä voisin asentaa linnunpönttöön niin kuin linnuille, tiedätkö, Mame. Sitten se olisi hauskaa, kun siellä pyörisi pelit ja sitten siinä olisi lintuja niin kuin samassa ruudussa. Eikö se olisi aika... Siis miten ne tekis sillä? Joku voisi pelata vaikka etänä sitä ja ne ruutu näkyy siellä linnunpöntössä. Eikö se häirinyt semmoista? Eikö ne ole vähän sellainen? No joo, ehkä tää nyt oli. Ja tässä on jotain mätää tässä kolossa. Niin, että ehkä me ei pidetä pesää täällä. Niin. Ja vielä niinku äänet täysillä. Niin, totta kai joo, joku suppari siihen pöntön alle. Jep, Krapula Paska live kyllä, joo. Nyt enää Koen veli, tarkoittaako tää Koen nyt sitten varmaan Koen veljeksiä, mitä Coop haluaa sitten, niin elämä on täyttymyksessä. Oliko se Fargo niittelle? On joo. Haista nyt vittu. Big Lebowski ihan vitu hyvä, ihan vitu hyvä. Niin sä katsoit sen ekaa kertaa. Joo, siis oli se ihan hyvä. Häh? Joo, ihan se oli hyvä. ihan hyvä. Mutta mikä jätkä, ihme jätkä. Joo. Hei, joo, se tarkoittaa Koen live, tai siis joo, okei. Okay. Maybe someday I will go to Kumite. Maybe some other day I will be back. Joo. Ei mitään, hei, otetaan tähän nyt sitten Hei, ja pelileffat. Raulihan on tehnyt kauheasti totuuselokuvasta niin, kanavalle pelileffoista, että menkääs kattoon sinne ja tilatkaa myös Raulin kanava. Joo, siis onhan se Rauli tehnyt ton Miika ja myös Miika seuraa. Ja kun olette tilannut muuten sitten Luumuartinkin, että tilatkaa nyt Luumuart. Mä menen kohta kattoon, että onko tullut yhtään tilaajia lisää sinne. Niin. Kyllä siellä varmasti. Mulla meinaa tulossa muuten, hei, ensi tiistaina leffa-aiheinen live-maalaus. Okay. Ensi tiistaina. Varmaan kello 18 aikoihin aloitellaan, että tulkaas kattoo live. Siellä on leffa-aiheinen. Sanotaan, mä annan pienen vinkin. No? Oscar-aiheinen. Tän vuoden Oscar. Tän vuoden Oscar-aiheinen. Maalaus live. Mä veikkaan... Sä voit veikata mitä vaan, mutta kato, mä pidän niinku Stoneface. No okei. Okay. Mutta ensi tiistaina sä tulet kans kattoon sinne. Joo. Mä veikkaan se on Barbie. Koska se on sun suosikkielokuva. Se on mun suosikki, joo. Voitte katsoa Villen tältä arkistosta sen meidän Barbenheimer liven. Niin. Siinä kävi kaikille varmasti selväksi, että mä tykkäsin Barbista tosi. Kyllä. Se on taattu. Mutta hei, Luumuart-kanavalle tulkaa katsoa ensi tiistaina kello 18 ja menkää tilaan kanavan ja panekaa sitä kellon kuvaa, niin saatte ilmoituksen. Mä teen sitä
tässä ihan lähipäivinä semmosen live ajasta. Siinä kuulit. Ja niin, 18. Kello 18 mä luulen, että se on hyvä aika aloitella tuolla arkea. Noni, hei, nyt sitten jos oot kanavan supersäkki jäsen, niin niin pistähän siellä numeroa tiskiin kyllä. Jaa niin, nyt kun tulee Spin the Fucking Wheel. Spin the fucking wheel, man. Come on, spin the fucking wheel, man. Ai. Tarvitsetko sä tuplausmusiikkia? Joo, hei, pistä ihmeessä tuplausmusiikkia. I fucking love that shit. Onko paikalla Juhani Mäki-Ainali, Jari MR, kerran 2, Niko Räsänen, Paska Samppa, JK, Janne S, California Jani, Einari Keskiaho, Fimbul, Soja Makkara, Team Ketunleipä, Markus Käänsä Kangas, Henk Meister, Ossi Leffa Arkisto, Harri Jokinen. Tää musiikki on hyvä. Kukko, Ale, Kukkahattu täti, Jamo Salonen, Ani Rose, Antti Kökkö, Niko 75, Freakasöt 85, Timo M, Danko, Yläpylti, Eppu Kupila ja Nappioilla, Episkolmius 3 ja Oisku ja Kondis onko paikalla? He ovat kanavan supersäkkijäseniä. Heille kuuluu numero. Nyt numeroa tiskiin välittömästi. Niko kysyy, että tee Matti joskus Blade Runner-kuva. Hei, mä oon tehnyt jo. Kyllä. Niin, mutta Nikolla. Niin, että Niko 75, siellä on jo, löytyy kyllä Lumward-kanavalta Blade Runner-aiheinen timelapse. Ei, mutta Nikolle. Nikolle. Okei. Mä en muista, kelle se meni. Pistä viestiä. Niin. Jos sä haluat niinku, että tehdään jotain uutta kuvaa, vai haluatko sä niinku sen vedoksen siitä vanhasta? Mä tiedän, I'm confused. Tee Matti Hellraiser. Hellraiseristakin mä oon tehnyt kuvan jo. Kukaan ei voittanut sitä koskaan. Ei siis kyllä mä oon sen lähettänyt. Joo, niin, mä en muista nyt kelle mä lähetin. Toi ei voittanut, Niko ei voittanut. Niin. Siis jos te haluatte niitä vedoksia, niin hei kato, kun mä oon miettinyt sitä, että mä teettäisin mitä enemmän ja sit myisin niitä, mutta kun niinku paljonko mä tilaan, mitä? Sitten se on kauhean työläs, jos mä tilaan niitä koko ajan. Niin. En mä tiedä. Mä en oikein tiedä, miten tää pitäisi organisoida tää homma. En mä tiedä. I don't know. Ja sit mä vaan teen niitä ja tuon tänne Villelle ja Ville voi arpoa. No niin, se kuulostaa hyvältä. Mutta jos nyt on siellä kaikki numerot pistettynä, niin antaa mennä, kuule. Antaa mennä. Spin the fucking wheel, man! Come on, man! Spin the fucking wheel, man! Come on, man! Spin the fucking... No niin, tuplaa. Siellä se pyörii. Tuplausnappi pyörii. Todellakin se pyörii ja siellä pysähtyy numero 9! Jee! 9! Mutta, tiedätkö sä mitä näin? No me no fucking thing, no. Niin, se ei tarkoita hevon vittuakaan. Tää ei vielä voita mitään, tämä numero. Vaan nyt, sano se. Spin the fucking wheel, man. Spin the fucking wheel, man. Come on, sieltä pyöri sittenkin Supersäkkin jäsenten voittaja. Nyt määritellään tässä kisassa. 29. 29. Hei. Noniin, kuka se oli? 29. 49. Ei. 20. 20. 36. Se on lähimpänä. Joo. Taitaa olla Markus KK. Mikä ylempänä enää? Onko se Markus Joku Kään? sanoi tuolta Perun Lumward-tilauksen. Mitä? Eikä pelaa. Käy siellä... Kuuppisia pelleillä. Ai. Onkohan se chicken coop? Chicken coop. Onko se kauhistuksen kanahäkki? Markus Käänsä-Kangas näyttäisi olevan nyt lähempänä tässä. Se ei ole todellakaan lähelläkään direct-hittiä kellekään, mutta niin kun, ollaanko me samaa mieltä kyllä?
Näin Pelle Ile. Aceman. Missä on Acemanin numero? Ei kai. Sulla käytössä vaan joku top chat. Ei ole. Ei ole. Ei ole. Mutta kato, kun tässä on ollut 2 arvontaa nyt, että niin... Ei näillä numeroilla. Se on vielä näillä. Ei Spänne voi edes osallistunut. Noniin. Se on Markus Känsäkangas, onneksi olkoon. Mun mielestä se on nyt oikein kyllä. Onnea, onnea. Sinulle lähtee pari filmiä tästä sitten Ei kun siis filmipaketti. Onko Markus KK kuulolla? Noniin. Onnea MKK. Onnea. Onnea. Filmipaku. Tai sitten trash-video sitten kyllä. Hei, mä keksin sanat tuolle Tiedätkö miten ne menee? Eikö se ole aika hyvä? Mä olisin odottanut tätä. Brilliant. Mitä onpa niin hyvä musa taustalla, mitä mahtaa kuulua tekijälle? En tiedä, mutta joku sanoi aikaisemmin, että tästä oli joku dokumentti niin, siis siitä oli, mun mielestä oli YouTubessa dokumentti kai tosta. Sieltä voi sitten saada yhteystietoja ja ruveta kyselemään. Sitten hei, lopuksi Amiga Liven lopulla sitten Markus Känsäkan laita viestiä. Nyt sitten kaikkien arvonta, eli kaikki saa osallistua tähän. Diipimmät sanat. Ui. Ja Flakes of Steel, joo, mä muistan sen jääkiekkopelin. Se oli hyvä. Siis se, missä pystyy tappelemaan. Joo, siinä sait. Okei. Joo, ja sit mikä se oli se, tossa joku sanokin, että se missä jääkiekko, ne, oliko se hat-trick, missä jäi ne jäljet jäi siihen jäälle, tiedätkö? Joo, se oli hieno yksityiskohta. Jos olet siellä nyt niin pistä. Filmipaketti, tai siis 2 filmin setti niin tulossa täältä sitten, jos voi. Hyviä filmiä. Mä en oikein tiedä vielä mitä siinä on, mutta mä valkkaan pari filmiä siitä sitten. Hyviä filmiä. Aina. Pelkkää kultaa. Pelkkää kultaa. Ai niin, otetaanko taas arvonta? Otetaan arvontamusiikkia sitten. Mä otan vihreätä Amiga juomaa ja... Spin the fucking woman. Noniin. Joo, se muuten on hyvä, mitä Soijamakkara sanoi tuossa, että Blaze of Steelissä oli oikeudenmukaiset rangaistukset tappelusta. Tappelu häviä vietiin jäähyyn. Niin on. Eli sä voit voittaa niinku sen, että siis sä poistat pelaajia sieltä toiselta puolelta. Sä voitat sen tappelun. Tididi. 10 sekuntia aikaa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja... Speed the fucking man! Se pyörii! Ai, karamba! Se pyörii, sittenkin se pyörii, niitä pää menee sijoiltaan, saakeli se pyörii niin helvetin kovaa. Helvetin iso kasa paskaa, no niin, 3. Ensimmäinen numero. 3 on ensimmäinen numero. Noniin.
Mutta valitettavasti, rakkaat ystävät, tämä ei tarkoita HV:täkään. Vaan seuraava numero ratkaisee numeron. Voittajan siis. Spin the fucking wheel, man! Come on! Spin the fucking wheel, man! Come on! Spin the fucking wheel! Ja se voittaja numero on 93! Onko meillä, come on, onko meillä Niko 75, 95? Jännittävä. Se on 95, se on... Ei vitsi, meillä on Exodus Direct Hit 93. Exodus! Mikäs muuten Exodus? Eikö se on niinku, siis kansan vaellus? Joo, eikä se ole jo. Noniin. Ja se oli myös hyvä bändi. Exodus. Noniin, Exodus. Se on Direct Hit. Ja hei, Direct Hitille lähtee filmejä sitten. Mä en oo ihan varma, onks Exodus, niin onko se voittanut ikinä? Mä en tiedä, mutta niin lähetä tohon osoitteeseen numero. Siis sun niin osoite niin trashvideofinland@gmail.com. Sun osoite ja näin. Kerrankin onnistu. Onneksi olkoon. Pistä trashvideofinland@gmail.com. Nimi, että mä oon Exodus ja voitin viimeisen arvonnan. Sillä saa. Ei mitään. Hei, me aletaan olemaan done tältä illalta. Pistetään vielä... Soita vielä Long Road. Pistetään One for the Road. Okei. Saanko mä luntata vähän? Joo, saat luntata. Ultima 3 Exodus. Niin mä mietin, että joku Ultiman nimi oli Exodus. Laura Lambertina. Miten jos mä laulan Schwarzenegger? Mä osaan sen paljon paremmin. Mä en osaa... It's a long road. This is the long road. This is not a short round. This is not a short round. This is long round. Come on, what's the matter with you? Why don't you play? Täytyy tänne virittää, jos mä en mennä soittaa muutenkin kuin yhdellä kielellä. Come on, Mats, what's the matter with you? I don't think so. No, olisiko se tarpeeksi lähellä? It's a long road, and you're all alone, and it hurts when they tear your dreams apart. every new town seems to bring you down. Trying to find peace of mind can break your heart. It's a real world, right outside your front door. I tell you, How when they kill you, you could use a friend. When the road is, that's the place for me. Where I'm in my own space, where I'm free, that's the place I wanna be. The world is mine. It's only the beginning. No place to start it. No breath is anybody winning. It's a long road. and it's hard as hell. Tell me what do you do to survive? When they drew first blood, that's the start of it. Day and night, you gotta fight to keep alive. It's a real world, right outside your front door. I'm telling you, I'm telling you. When they kill you, you could use a friend. It's a long road. Hieno biisi kyllä. Noniin.
Vähän erikoisesta vireestä nyt soitettiin. Noniin, Janne ja heitti vielä kakkosta. Hieno veto ja onnea Catsmas. Eli kiitos, onnea hei, syntymäpäivä. Kaikille. Otetaan vielä yhdet. Paras onnittelu meikäläisille on, kun tilaatte Luumuartin ja tulette tiistaina katselemaan minun Oscar-aiheista live-maalausvideota. Mä lupaan, että se on sen arvosta. Kyllä. Se on jotain, mitä te ette ole koskaan nähnyt aikaisemmin. Siinäs kuulitte. You Ottakaa, pistäkää muistiin se ja pistäkää se hälytykset päälle, Niin, ette missään. takkailkaa. Takkailkaa, kyllä. Kiitoksia kaikille katsojille ja kiitoksia kaikille superchattajille, kiitoksia kaikille kanavan tilaajille ja kiitoksia kaikille kanavan tukijäsenille ja jäsenille ja tietysti Superjackin jäsenille, kyllä. Tää on ollut mahtavaa jälleen kerran heittää läppää vähän erilaisesta aiheesta, mutta kuitenkin nostalgisesta aiheesta, jos ei muuta. Kyllä, tää oli oikein mukava. Ja kiitos Mätsille, kun olit Hei, vieraana kiitoksia. kanssa Joo, ja hei, pitkästä mä aikaa. toivon, että taas keksitään jotain, että mä voin taas tulla tänne vieraaksi. Eiks niin yleisö, olisi kiva, että mä joskus taas pääsen tänne. Kyllä. Kesällä viimeistään, eiks niin? Kesällä varmasti keksitään jotain. Joo. Noniin, me kuitataan nyt pois. Over and out ja se on bye bye.